Kiitoksia Maija ja tervetuloa kaikille osallistujille oikein lämpimästi munkin puolesta. Niin mä täältä saan ihan pian teille esityksen jakoon. Pieni hetki. No niin, mahtava päästä keskustelemaan teidän kanssa työn murroksesta ja jatkuvasta oppimisesta, osaamisen kehittämisestä. Tämmöisenä ajankohtana, kun isot mannerlaatat globaalissa politiikassakin on liikkeessä. Varmaan aika moni teistäkin on seuraillut Yhdysvaltain presidentinvaaleja tässä parina vuorokautena. Näyttää, että siellä on isoja muutoksia luvassa. Tämmöinen aika on tietenkin tämmöisen politiikka- ja ennakointihörhön kannalta tosi kutkuttavaa aikaa ja seurattavaa. En malta ehkä niin kuin olla rakentamatta jonkunlaista aasinsiltaa tähän esityksen alkuun sieltä, eli väittäisin heti tähän melkein näin, että tulevaisuutta ei ole, koska se ei ole mikään vääjäämätön kehityskulku, vaan me vaikutetaan kaikki siihen omalla tavallamme isommin tai pienemmin. Ja nyt esimerkiksi se, minkälainen vallanvaihto Yhdysvalloissa tapahtunut, vaikuttaa tosi paljon meidän tämänkin päivän aiheeseen, eli siihen, että minkälaista työtä me tullaan Suomessa pitkällä aikavälillä sitten tekemään, minkälaisissa muodoissa. Minkälaisia meidän reaktiot sitten näihin globaaleihin megatrendeihin on, joihin näillä isoilla pelureilla, esimerkiksi Kiinalla, Yhdysvalloilla, Venäjällä on. Ja tosi kiinnostavaa aikaa eletään. Ja ennen kuin syvennytään tarkemmin tämän päivän aiheisiin, niin mä voisin ehkä kertoa vähän omasta urapolusta ihan nopeasti tähän alkuun, koska tänään on paljon opiskelijoita paikalla. Ja mietin, että miten mä tämän kiteyttäisin, koska en halua tähän jorinaan käyttää liikaa aikaa, koska meillä on hirveän isot teemat ja loppujen lopuksi melko vähän aikaa. Niin ehkä niin kuin mun uralla semmoinen keskeinen niin kuin tekijä on ollut se, että mä oon seurannut sitä niin kuin tunnetta, jonka pohjalta mä oon halunnut lähteä sitä maailmaa jollakin tavalla muuttamaan. Ja ehkä se tunne liittyy jollain tavalla silloin nuorena lukiolaisena nimenomaan niin kuin sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen ja siihen, että ihmisille olisi niin kuin reilua työtä ja ainakin toimeentuloa tarjolla, kun silloin jo tietenkin oli niin kuin aika isoja muutoksia tässä meidän työelämässä nähtävissä. Ja se epävarmuus varmaan ainakaan on vähentynyt ja toivottavasti tämän esityksen pohjalta sitten saadaan vähän lisävaloa siihen ja pelkin herätettyä ajatuksia siitä, että miltä se oma työelämä mahdollisesti sitten näyttää ja mihin asioihin itse voi vaikuttaa ja mihin ei. Ja mä lähdin opiskelemaan valtiotieteitä, yhteiskuntapolitiikkaa, kaupunkitutkimusta. Silloin kaupungistuminen, toki se on edelleen valtava megatrendi, siitä puhuttiin paljon. Ja työmurroksen keskustelu oli silloin ehkä niin kuin saamassa tämän vaiheen, missä me nyt on tässä niin kuin viimeiset vuodet sitten suunnilleen menty. Ja se sosiaalinen oikeudenmukaisuus tosiaan on ollut semmoinen jatkuva driveri ja mä oon etsinyt niitä mahdollisuuksia mun omalla uralla, missä mä pääsen tavallaan sitä asiaa edistämään. Mä vedin EU-hankkeita työttömien parissa muutamia vuosia. Yritin kehitellä nopeampia työllistymisratkaisuja, polkuja, parempia palveluja. Sitä kautta ajauduin sitten Sitraan, koska niissä saatiin ihan positiivisia kokemuksia ja Sitrassa mä oon päässyt pohtimaan sitten vähän niin kuin rakenteiden tasolla sitä asiaa, että miten me voitaisiin rakentaa reilumpaa ja kestävämpää työelämää suomalaisille. Ja ehkä se mun urasta, mutta katsotaan muutama juttu Sitrasta vielä tässä välissä. Eli Sitra perustettiin vuonna 1967 ja se oli eduskunnan lahja silloin 50 vuotta täyttäneelle Suomelle. Ja meidän tehtävänä on edistää suomalaisten hyvinvointia ja Suomen kilpailukykyä maailmalla. Ja sitä tehtävää me toteutetaan tekemällä selvityksiä, tutkimuksia, fasilitoimalla yhteistyötä erilaisten toimijoiden välillä, rakentamalla yhteistyöhankkeita, rahoittamalla joitain kokeiluja ja projekteja. Ja meidän toiminta rahoitetaan meille osoitetun peruspääoman ja sijoitusten tuotoilla, eli me ei siinä mielessä olla kiinni budjettikehyksessä, eli meidän toiminta ei ole niin kuin suoraan verovaroilla rahoitettu. Meidän visiona on Suomi, joka menestyy kestävän hyvinvoinnin edelläkävijänä ja kestävästä hyvinvoinnista, mitä se meidän ajattelussa tarkoittaa, niin voisi mainita sen asian, että esimerkiksi talouskasvuun me suhtaudutaan niin, että
talous voi kasvaa ja sen kannattaakin kasvaa, että me voidaan tuottaa hyvinvointia meidän kansalaisille, mutta sen pitää tapahtua ympäristön kestävyyden ja luonnonvarojen riittävyyden rajoissa. Ja ehkä vielä tänä päivänä pikemmin niinkin, että se ei riitä, että me pystytään tavallaan irtikytkemään talouskasvu luonnonvarojen käytöstä, vaan meidän pitää pyrkiä käynnistämään tämmöinen ekologinen jälleenrakennus ja etsimään uutta kasvua sitten tuota niihin liittyvistä ratkaisuista, esimerkiksi cleantechistä. Ja tätä meidän visioa me toteutetaan erilaisilla teemoilla. Meillä on 3 isompaa teemaa käynnissä. Niiden alla on avainalueet, jotka on tyypillisesti tämmöisiä parivuotisia projektikokonaisuuksia, ja niiden alla on 10 erilaisia hankkeita. Meidän teemat liittyy kestävyyteen, uudistumiskykyyn. Esimerkiksi sote-rahoituksen osalta me ollaan oltu tekemässä isoja avauksia. Tällä hetkellä esimerkiksi luontokadon torjuminen on yksi semmoinen iso asia, mikä tuolla ekoteemalla meillä on. Ja samaan aikaan meillä on nyt strategiaprosessi käynnissä ja näitä meidän painopisteitä ollaan nyt parhaillaan tarkistamassa ja ne uudet julkaistaan sitten tuossa joulukuun aikana. Mutta ehkä kaikista tärkeä asia on se, että se tulevaisuustyö, mitä me tehdään, se on yhteistyötä aina. Eli me ei saada mitään aikaa yksin, vaan me toimitaan aina suhteessa meidän sidosryhmään. Ja sen takia meillä on tosi tärkeää myös se, että me päästään puhumaan siitä työstä, mitä me tehdään, mitä me ajatellaan. Yritetään tuottaa sitä tutkimusta, näkemystä, viedä tietoa päätöksentekoon, käynnistää uusia hankkeita, uusia kumppanuuksia, kokeilla uudenlaisia tapoja toimia. Koska keskinäisriippuvaisessa mutkikkaassa maailmassa me on huomattu, että monesti pelkällä tiedolla ei saada isoja muutoksia aikaa, vaan pitää myös olla sitä kokemusperäistä, kokemuspohjaista tietoa, jota sieltä kokeilujen kautta saadaan. Ja minkä takia tulevaisuusajattelu sitten on jotenkin relevanttia ylipäätään? Minkä takia meidän kannattaisi sitä harjoittaa? Riel Miller, tulevaisuuden tutkija, on hahmottanut tätä suunnilleen näin. Eli tulevaisuuteen varautuminen on yksi asia, jotta se ei yllättäisi meitä. Ja tulevaisuuksien suunnittelu, ja tosiaan siksi, koska tulevaisuus ei ole asia, joka vääjäämättä tapahtuu, vaan joka tehdään, ja se tehdään yhdessä, niin on hyvä pystyä suunnittelemaan tulevaisuutta. Joihinkin asioihin ei voi omilla toivilla vaikuttaa, mutta aika moni voi. Ja 3. asia on tulevaisuuksien avartaminen. Eli jotta me voitaisiin kuvitella se, mikä tulevaisuudessa on mahdollista, mitä ehkä tulee tapahtumaan. Ja joskus se, mitä nyt jo tapahtuu, tuntuu aivan täysin käsittämättömältä. Ja no yksi esimerkki voisi olla vaikka semmoinen, että Kiina kasvattaa tällä hetkellä perunaa kuussa. Jos mulla olisi sanottu tämä tämmöisenä irrallisena lauseena, mä en olisi ehkä uskonut sitä, mutta tämä on ihan täyttä totta. Sitä voi googlettaa, mutta ehkä vasta tämän esityksen jälkeen. Ja sitten on myös hyvä tiedostaa se, että se materiaali siihen tulevaisuuden luomiseen ja synnyttämiseen, se tulee meidän oman ajattelun ulkopuolelta, meidän itsemme ulkopuolelta. Me toistetaan oppimaamme ja toimitaan sen mukaan. Ja tämän takia sillä, ketä esimerkiksi siellä Twitterissä seuraa, niin sillä on merkitystä. Se muokkaa meidän ajattelua, muuttaa sitä, antaa meille uusia suuntia. Ja mä toivon, että tämän päivän keskustelu, mikä me tässä käydään ja mitä myöhemmin käyttää alumnien kanssa, voi olla sellaista, mikä rakentaa sitä teidän omaa yhteistä tulevaisuutta kirittämällä ja muokkaamalla teidän haluamaan positiiviseen suuntaan, että meidän yhteistä ajattelua. Otetaan tähän väliin muutama tällainen ehkä vähän pieleen mennyt kuva ennakoinnin historiasta. Ennakointi ja tulevaisuusajattelu on siis tärkeää, mutta sekä ei aina onnistu. Tulevaisuuden ennustaminen on vaikeaa, joskus menneisyydenkin. Ja nämä on 100 vuoden takaa Ranskasta nämä kuvat. Tälleen hahmoteltiin parturityön tulevaisuutta vuonna 2000. Eli robottikädet siellä ihmisten kuonteloita pistää kuntoon. Me nyt tiedetään kaikki omasta kokemuksesta, että tämä ei mennyt ihan näin. Ja kun aina puhutaan siitä, että teknologia vie työpaikkoja ja tehostaa työtä, niin sitten on kuitenkin nähty, että tämmöinen niin kuin manuaalinen ihmistä lähellä tehtävä työ, joka vaatii korkeata osaamista, jota kutsutaan tämmöiseksi high touch -työksi, niin se on pitänyt pintansa aika hyvin tässä niin kuin työn murroksessa. Eli parturityötäkin tehdään aika lailla samalla lailla kuin 100 vuotta sitten. Ei tullut tällaisia robottikäsiä. Ja
Mitä sitten oppimisen tulevaisuudesta ajateltiin samassa teoksessa? Niin tämä on käytännössä sitä, että tietoa kaadetaan päihin. Tämä on aika kaukana tämä kuvan viesti sellaisesta oppimiskeskustelusta, mitä me tänä päivänä käydään, kun me puhutaan vertaisoppimisesta tai oppivista yhteisöistä tai learning by doingista tai muista näistä osaamisalan iskusanoista. Ja ehkä näiden kuvien viesti voisi olla vaikka se, että kuten Osmo A. Vio, suomalainen tulevaisuuden tutkija, jo kauan sitten sanoi, että läheinen tulevaisuus usein yliarvioidaan ja kaukainen tulevaisuus aliarvioidaan. Ja jos lähdetään lähestymään sitten vähän sitä meidän päiväaihetta, niin me voitaisiin tehdä se tänään megatrendien kautta. Eli megatrendit on globaaleja, pitkän ajan kuluessa muuttuvia tällaisia kehityskulkuja tai kehityksen kaaria, jotka vaikuttavat kansainväliseen yhteistyöhön, lainsäädäntöön sekä myös työmarkkinoihin ja koulutukseen tässä meidän kontekstissa. Ja keskeistä on huomata niissä se, että sitä tulevaisuutta ei tosiaan minä vääjäämättömänä todellisuutena ole, vaan meidän omat valinnat vaikuttaa siihen. Ja reaktiot, ja ne reaktiot, joita meillä Suomessa esimerkiksi näihin globaaleihin megatrendeihin on, niin ne muuttaa meidän tulevaisuuden suuntaan. Ja tällä lailla me on näitä vuonna 2020 nyt Sitrassa hahmoteltu. Keskeisiä megatrendejä on siellä 4, jotka on tuolla ulkokehällä, eli väestö, ikääntyminen, monimuotoistuminen, verkostomaisen vallan voimistuminen. Enää ei ole niin paljon merkitystä sillä, että minkälaisessa organisaatiossa on ja kuinka korkealla. Enemmän merkitystä sillä, että ketä tuntee, kenen kanssa tekee töitä, kenen verkostoihin kuuluu. Yksi keskeinen, meidän tämän päivän epistolan kannalta tosi keskeinen, liittyy teknologian kehittymiseen. Ja sitä kautta myös siihen, että meidän talous myös hakee suuntaa. Kuten ennalla tuossa puhuttiin, että nähdäänkö me esimerkiksi ympäristö resurssina vai nähdäänkö me ympäristön tilan parantaminen sellaisena tavoitteena, jonka päälle me rakennetaan uutta kasvua ja liiketoimintaa. Mutta tänä päivänä mä puhun aika paljon tästä teknologian vaikutuksista ja palastellaan tämä trendi ehkä kaikista tarkimmin näistä. Ja sitten otetaan siihen tavallaan tämmöiseksi boosteriksi tämä väestön ikääntyminen ja monimuotoistuminen ja tätä kautta lähdetään sitten tutustumaan siihen, että minkä takia jatkuva oppiminen ja elinikäinen oppiminen on tällä hetkellä kaikkien huulilla, minkä takia se on politiikan agendalla ja minkä takia se on myös yksilötasolla meille tärkeää. Ja megatrendien lisäksi on myös tällaisia pienempiä muutoksia, jotka voi olla hyvin merkityksellisiä. Ja tulevaisuudesta on aina jotain merkkejä myös tässä meidän nykyisyydessä. Ja mä toivoisin, että tässä vaiheessa voitaisiin ottaa tuonne chattiin semmoinen pieni pohdintaharjoitus, että pohdi yksi, tai miksei useampikin, tällainen heikko signaali, mikä tavallaan kertoo muutoksesta tänä päivänä, työelämän tai oppimisen muutoksesta. Voi olla muitakin, voi olla esimerkiksi koronaan liittyvä. Mä käyn näitä koronakeloja vähän läpi kanssa sitten lopuksi, jos meillä jää siihen aikaa, että mitä se tarkoittaa työelämän muutoksen kannalta. Eli heikko signaali on semmoinen jokin yllättävä, ärsyttävä, muuten kiinnostava tavallaan ensioire jostain muutoksesta, johon olet törmännyt. Näytän esimerkiksi muutama näitä meidän ennakointityössä bongattuja ja nousseita. Nämä voi olla vähän niin kuin kaukaa haetun tuntuisia tai humoristisia, mutta nämä kertoo kuitenkin, että nämä linkittyy niihin isompiin muutoksiin. Esimerkiksi mökkikuume. Kesämökkien hinnat on nyt koronan jälkeen kääntynyt vuosien alamäen jälkeen nousuun. Se voi olla heikko signaali, se voi kertoa jostain arvostusten tai elämäntavan muutoksesta. Sitten USA ilmastopakolaisuus, Suomen koronapaluumuuttajat. Yhdysvalloissa nähdään jo muuttoliikettä, siellä muutetaan kuumemmista kaupungeista viileimpiin. Rannikkojen välillä tapahtuu tällaista muuttoliikettä. Toisaalta sitten korona on nostanut monien maitten tavallaan elinoloissa semmoisia asioita ehkä esiin, jotka Suomesta muualle muuttaneet ekspatit on ehkä sitten saanut ajattelemaan niin, että okei, Suomessa tämä asia on hoidettu melko hyvin. Ja se näkyy jo
jonkinlaisena paluumuuttona. Digimielenosoitukset on yksi asia, yksi heikko signaali. Esimerkiksi Venäjällä, kun kokoontumisia on rajoitettu, niin ihmiset on pystynyt esimerkiksi karttapalveluihin tägäämään viestejä, joilla ne kritisoivat jotain tiettyä asiaa, mitä esimerkiksi hallitus on tehnyt. Asetetaan tägejä navigaatioappeihin, sinne tulee sloganeja ja kommentteja. Uusia järjestäytymisen tämmöisiä tapoja nousee. Ja tämä normaalin simulointi oli mielenkiintoinen kanssa. Washingtonissa on 3 Michelin tähden ravintolassa laitettu pöytiin istumaan mallinukkeja sen takia, että näyttäisi, että asiat olisi niin kuin ennenkin. Tämä on aika kiinnostavaa. Ja sitten toisaalta monipaikkaisuus. Esimerkiksi Levin matkailukeskus tarjoaa tällä hetkellä etätyömahdollisuuksia, tiloja kotona työskentelyyn kyllästyneille. Eli tämmöinen lomailun, virkistäytymisen, vapaa-ajan vieto ja työn yhdistäminen ihan uudella tavalla. Mutta tässä ehkä tämmöinen lämmittelevä katsaus ennakointiin ja vähän tätä ajattelua herättelyä heikkojen signaalien avulla. Mennään seuraavaksi takaisin kuitenkin sinne työ- ja toimeentulon maailmaan, joka on tämä meidän pääaihe tänään. Eli millaisia aikoja tänä päivänä sitten eletään ja miten nämä ajat koetaan? Ja nuorten ihmisten ensimmäistä tutkintoa opiskelevien näkökulmasta tilanne voi vaikuttaa jokseenkin epäselvältä. Joitain merkkejä, jotka ei ole aina niin kauhean positiivisia. Esimerkiksi koulutustason nousu Suomessa, joka on ollut aika lineaarista ja pitkäkestoista, niin se näyttää pysähtyneet. Nyt niin kuin tutkimustiedon valossa näyttää siltä, että vuonna 1977 syntyneet on jäämässä Suomen korkeimmin koulutetuksi ikäluokaksi. Ja sitten lisäksi koulutus tai kouluttamattomuus, se myös periytyy vähän aiempaa voimakkaammin. Eli siitä näkökulmasta voisi ajatella, että mahdollisuuksien tasa-arvo on jopa vähän kaventunut. Ja nuorilla ei automaattisesti myöskään niin kuin tilastojen valossa ole enää aikuisia tai vanhempiaan paremmat tulot sitten, kun he siirtyvät työmarkkinoille, eikä se työmarkkina-asemakaan välttämättä ole ihan yhtä vakaa ja varma kuin aikaisemmilla sukupolvilla. Moni kokee vaikeuksia päästä kiinni siihen ensimmäiseen työpaikkaan, löytää se oma ala ja se oma kulma ja oma osaaminen. Tuossa vasemmassa kuvassa näkyy omakotitalo, henkilöauto. Siinä on vahva tämmöinen joku omistamisen ja edistyksen eetos tietyllä tavalla. Onko se niin kuin suomalaista unelmaa vai onko se amerikkalaista unelmaa vai mitä se niin kuin edustaa. Mutta joka tapauksessa työn murros aiheuttaa aika laajasti koettua ja jaettua tämmöistä epävarmuuden tunnetta. Eikö se ole mikään ihme, koska se työ kuitenkin koskee tavallaan toisella meitä kaikkea. Miten näihin muutoksiin, murroksiin ja vaihteleviin tulevaisuuden näkymiin sitten reagoidaan? Ja aika vaihtelevasti. Erilaisia tapoja reagoida epävarmuuteen on varmaan ihan yhtä paljon kuin meitä ihmisiä on. Mutta kärjistäen voisi ehkä sanoa, että toisille muutokset näyttäytyy aina mahdollisuuksina, uutena kasvuna, uudenlaisina töinä, haasteina, tekemisen ja menestymisen mahdollisuuksina. Ja sitten toiset, jotka ei koe hyötyvänsä siitä muutoksesta, niin haluaisi lähinnä kääntää kelloja taakse. Ja nämä erilaiset strategiat tähän niin kuin muutokseen reagoimisessa, ne näkyy monissa asioissa, ne näkyy äänestyskäyttäytymisessä, ylipäätään osallistumisessa yhteiskunnan toimintaan. Tätä eroa nyt eletään tavallaan todeksi parhaillaan Yhdysvalloissa ja kuohutaan aika kovaa. Ja erot maailmankuvassa ja uskomuksissa vaikuttaa myös meidän suhtautumiseen työhön ja koulutukseen. Ja sitten kun mennään syvemmälle tähän työn ja toimeentulon muutokseen, niin mä joudun itse nyt sortumaan siihen, että mä käännän kelloja vähän taaksepäin. Menee meidän megatrendilistaukseen vuodelta 2017, jolloin työmuutos oli meillä vahvemmin agendalla. Se ei ole sinänsä ongelma, koska megatrendit on luonteenomaisesti tällaisia pitkän aikavälin kehityskaaria, eikä niiden niin kuin iso kuva ei muutu muutamassa vuodessa miksikään. Eikä sen takia megatrendilistausta meilläkään laiteta joka vuosi uusiksi, vaan pikemminkin haetaan uusia näkökulmia ja ehkä uudenlaisia jännitteitä, mitä niihin pitkän aikavälin muutoksiin liittyy. Ja tämä megatrendi, jonka kautta me nyt lähdetään aihetta syventämään, niin on nimeltään työ- ja toimeentulon arvoitus.
Tällä slaidilla on aika hengästyttävä määrä informaatiota, mutta lähdetään tuolta vasemmasta yläkulmasta pilkkomaan sitä. Eli työn maailma on siis tuntemattoman äärellä. Näin todettiin jo 2017. Sen jälkeen on nähty muun muassa Trumpin nelivuotiskausi sekä koronapandemia, joka ei ole edes vielä ohi. Eli epävarmuuden ei hyvällä tahdollakaan oikein voi sanoa vähentyneen. Mutta yhden asian mä haluaisin tästä niin sanotusti hoitaa pois alta jo aluksi, koska työn murrokseen monesti liitetään semmoista hyvin dramaattista keskustelua työn loppumisesta. Ja se keskustelu ehkä alkoi jo vuonna 1995 tällaista Jeremy Rifkinin The End of Work-kirjasta, jonka perusteesi oli se, että uusi teknologia kasvattaa tuottavuutta ja sitä kautta me tarvitaan vähemmän ihmisiä luomaan se sama talouskasvu, sama lisäarvo. Ja sitä kautta uusi teknologia luo vähemmän työpaikkoja. Mutta kuitenkin, USA:n työttömyys oli 5,6%, sitten se on laskenut 4,3%. Saksassa työttömyys on yli puolittunut ja Suomessa se on puolittunut. Itse asiassa koko maailman työttömyys on laskenut viimeisen 20 vuoden aikana, eli työ ei näytä minkäänlaisia niin kuin murtumisen tai häviämisen merkkejä, että työ jotenkin olisi joku semmoinen asia, mikä on niin kuin ihmiskunnan agendalta siirtymässä kokonaan pois, ja jonkun niin kuin robottiarmeijan luomaan lisäarvoon maailmaan me ei olla ihan hetkessä näköjään siirtymässä, jos koskaan. Eli tavallaan tässä niin kuin työn muutos ja työn murroskeskustelussa ei ole mitään uutta. Tässä slaidilla näkyy Der Spiegelin otsikko tai kansi vuodelta 1976 ja sitten vuodelta 2016. Eli aika vanhasta keskustelusta puhutaan. Se mikä tässä on niin kuin huomioarvosta, niin on se, että minkälaista työtä nyt korvataan. Silloin 50 vuotta sitten puhuttiin siitä, että linjastotyö, kokoonpanotyö, teollinen työ vähenee ja näin kävikin. Ja nykyään puhutaan sitten siitä, että rutiininomainen toisteinen tietotyö häviää ja se robotiikka, joka sitten tietotyötä uhkaa, niin se on ihan toisenlaista luonteeltaan kuin mitä aikaisemmin. Ja Martin Ford on kiteyttänyt tätä muutosta tällaisessa kirjassa kuin Rise of the Robots aika hyvin, että niin kuin laista ajateltuna mikä tahansa työ, missä istutaan tietokoneen ääressä käsittelemässä rutiininomaisella tavalla, ennakoitavalla tavalla jotain informaatiota, niin se on hyvin niin kuin herkkää häviämään tämän niin kuin automatisoinnin edetessä. Ja tästä on kyllä paljon esimerkkejä, mennään niihin vähän tarkemmin myöhemmin. Ja kun puhutaan teknologian kehittymisestä, se on sen ikääntymisen lisäksi se toinen iso driveri, joka työtä muuttaa, niin mitä se sitten tarkoittaa? Palastellaan vähän sitä. Tämä voi olla osalle ihan tuttuja juttuja, mutta toivottavasti tästä löytyy jotain uuttakin. Eli keinoälyn avulla koneet pystyy tunnistamaan esineitä ja muotoja, arvioimaan tilanteita ja tekemään jopa itsenäisiä päätöksiä näiden perusteella. Ja oppimaan erilaisten algoritmien kautta erilaisia taitoja. Ne ei tarvitse lepoa, ne ei tarvitse lomia, niiden tuottavuus rutiiniomassa tehtävissä on huomattavasti ihmistä parempi. Mutta sitten ihan fiksusti on sanottu niinkin, että tekoäly tarvitsee ihmisen aivot. Ja se, että mitä me niiden kehittyvien sovellusten avulla tehdään, niin se on sellaista, niin kuin, se on jatkuvaa sellaista strategista valintaa. Eli mitä työtä me halutaan jättää ihmisille, mihin me tarvitaan sitä niin kuin ongelmanratkaisua, ajattelua, työn kehittämistä. Ja kuinka paljon meillä on semmoista toisteista, joka me halutaan antaa koneille. Ja aika monet niistä tehtävistä tosiasiassa onkin semmoisia, että varmaan moni meistäkin jättäisi ne ihan rauhassa jonkun ohjelmistorobotin hoitaaksi. Ja joskus mä oon verrannut tätä niin kuin keinoälyä, josta paljon puhutaan, josta maalaillaan aikamoisia uhkakuvia työ tulevaisuudelle, niin se on vähän niin kuin toi T-Rex, että se on hirveän voimakas sellaisissa tehtävissä, mitkä sille sopii, mutta ne sen aivot on kuitenkin maapähkinän kokoisia. Keinoälyn tapauksessa ei ehkä ihan sitä. Riippuu keinoälystä. Ja robotisaatio on toinen sovellusalue, joka mahdollistaa taas sit palvelut, jotka on kokonaan tai osaksi automatisoituja. Ja joillain aloilla kokonaan automatisoidun tuotannon. Ja
tänne menee ehkä niin kuin robotisaatio yhdistettynä keinoälyyn tuottaa nämä ohjelmistorobotiikan ratkaisut. Ja itse ajavat autot, saumaton liikenne, lennokit perustuu robotisaatioon. Ja tämän kehitys on ollut odotettua nopeampaa. Ja toisaalta sit eettiset kysymykset jarruttaa aika paljon niiden ratkaisujen käyttöönottamista. Jos ajatellaan vaikka itseohjautuvia autoja tai itseajavia autoja, niin silloin kun ihminen ajaa kolarin, niin on aika helppo osoittaa syyllinen. Mutta mitä sitten, kun itse ajava auto teloo ihmisen? Eli tarvitaan tämmöisiä uusia osaamisyhdistelmiä. Tämä on niin kuin hyvä esimerkki musta siitä, että me tarvitaan vaikka moraalifilosofia pohtimaan sitä, että miten me tämä vastuukysymys silloin ratkaistaan. Me otetaan teknologia käyttöön jossain semmoisessa tilanteessa, joka voi tuottaa potentiaalisesti jotain uhkia tai vaaroja ihmisille. Ja sitten robotiikalla kuitenkin automatisoidaan pääasiassa toistuvia manuaalisia tehtäviä. Ja meille tavallaan pääosin korkeata koulutusta vaativia korkean osaamisen tehtäviä tekeville ihmisille ne tehtävät, joita tällä korvataan, niin ei ehkä ole niin kiinnostavia aina muutenkaan. Ja on tämän vaikutuksena sekin, että sit tästä vapautuu aikaa myös tuottavampaan, kiinnostavampaan, mielekkäämpään työhön, jossa ihmiset pääsee käyttämään omia aivoja ja kehittämään sitä omaa osaamistaan ja ajattelua. Mutta tämä ei ole kyllä mihinkään häviämässä tämä niin robotisaation voittokulku, koska esimerkiksi ohjelmistorobotiikka-investoinneilla niillä on mitattu käsittämättömän korkeita tuottoasteita. Siellä on 600-800% joissain yrityksissä tehostettu joitain työtehtyä. Virtualisoituminen on yksi tällainen sovellusalue, jonka kehitykseen varmasti tämä korona vaikuttaa keskipitkällä aikavälillä aika paljon. Eli se mahdollistaa todellisuuden simuloinnin koneellisesti. Ja toistaiseksi ne merkittävimmät implikaatiot on ehkä löytynyt niin kuin viihdeteollisuuden puolelta. Mutta tällä voi olla, mä näkisin, että tällä voi olla aika paljon vaikutuksia myös niin kuin työn tekemiseen. Esimerkiksi matkustamisen vähentämisen näkökulmasta. Ja sitten tähän teknologian välitteisen vuorovaikutuksen sujuvuuteen, jota me nyt on saatu tässä puoli vuotta harjoitella ja jolla me nyt tänäänkin tätä seminaaria vedetään. Jakamistalous ja alustat on yksi kiinnostava teknologian sovellusalue, miten me voidaan hyötyä enemmän meidän omistuksista, miten me jokainen voidaan olla tavallaan oman elämämme tämmöisiä tietyllä tavalla oman pääomaan niin sen varaa rakentavia yrittäjiä tai kevyt yrittäjiä. Ja tämäkään ei ole ihan ongelmaton kenttä. Me joudutaan ratkoa semmoisia kysymyksiä esimerkiksi Uberiin, Volttiin liittyen viime aikoina, että niin kuin milloin ihminen on yksityishenkilö, milloin se on työntekijä, milloin se on yrittäjä, vakuutettu tai veronmaksaja. Luotetaanko me niin kuin ihmisten omaan harkintaan siihen, että kyllä ne uudet talouden muodot sieltä hakee niin kuin parhaat toimintatavat vai reagoidaanko me sillä tavalla, että me säädellään sitten tällaiset uudet idut tavallaan niin kuin hengiltä ja yritetään sulauttaa ne siihen meidän vanhaan ajatteluun tästä meidän palvelutuotannosta. Eli yhtäältä me saatetaan saada kuluttajina halvempia hyödykkeitä, lomamatkoja, majoittumista, liikkumista, ruokaa. Mutta sitten toisaalta jostain se hintalappu tulee, että siellä voi olla puuttuvaa työsuhdeturvaa, vakuutusturvaa tai turvaa sitä toimeentulon riittävyydestä. Tälläkin kolikolla on tavallaan kaksi puolta. Ja joukkojen voimasta voisi ehkä sanoa sen, että tiedon avoimuus ylipäätään ja niin kuin tietotyön ja taiteellisenkin työn, tämä niin kuin tuotantovälineiden demokratisoituminen, se, että lähes jokaisella on mahdollisuus osallistua siihen tuotantoon omalla panoksellaan, aloittaa vaan luomaan jotain ja jakaa sitä. Se on uskomattomalla tavalla jotenkin niin kuin muuttanut sitä ihmisten toimintatapaa, ja ehkä me ei ole vielä nähty edes siinä sitä, että kuinka paljon se tulee muuttamaan sitä kautta, kun meidän ajattelumallit muuttuu ja me tavallaan sisäistetään se, että jokainen meistä voi olla tuottaja. Ja jokaisella meistä on mahdollisuus jakaa sitä tuotetta sellaisilla kustannuksilla, jotka niin kuin lähestyy nollaan. Ja teknologiaan liittyy sellainen mua kiinnostava piirre myös, että
se on aika jakautunutta. Meillä on hirveän erilaisia ikäryhmiä, meillä on hirveän erilaisia ihmisjoukkoja teknologian käyttäjinä. Ja nämä ihmiset elää sitten aika erillään olevissa tämmöisissä teknologisissa todellisuuksissa. Et miten me niinku tavallaan teknologian kehittäjinä ja työelämän kehittäjinä ja tehostajina otetaan huomioon se, että minkälaisia tarpeita erilaisilla ryhmillä on. Mikä lisää kenenkin hyvinvointia ja mikä taas lisää kuormitusta. Tehokkuus ei aina kuitenkaan automaattisesti sama asia kuin parempi työhyvinvointi tai jaksaminen tai henkinen hyvinvointi. Ja nyt kun on palasteltu vähän tuota teknologian muutosta, niin puhutaan hetki ehkä väestön ikääntymisestä. Ja se on ihan keskeinen tätä meidän niin kuin tulevaisuuden työelämään muuttavista kehityskuluista. Se ei ole ehkä yhtä niin kuin mediaseksikäs tai trendikäs kuin teknologia. Moni menee varmaan mieluummin vaikka Slashiin vierailemaan kuin jonnekin tuota geriatrian messuille, mutta tämä on ihan yhtä merkittävä. Ja se tulee sitä kautta se vaikutus, että kun meidän huoltosuhde heikkenee, meidän väestö ikääntyy. Meillä on yhä enemmän ihmisiä, jotka ei ole työikäisiä, jotka ei ole veronmaksajia, jotka on tavallaan siellä tuen piirissä ja tuen tarpeessa. Ja heistähän meidän pitää huolta, koska väestöpohjalla me ei voida mitään, eikä sitä pitäisi mun mielestä edes käsitellä minkälaisena ongelmana. Vaan ongelmat tulee sieltä, että pystytäänkö me kehittämään meidän rakenteita tätä meidän väestöpohjaa vastaan. Ja aika pitkään on ollut jo tällainen trendi vallalla, että me ollaan siirtymässä tämmöisestä kolmijaksoisesta elämänkaaresta, jossa käytännössä nuorena opiskellaan tutkinto. Sitten sitä osaamista käytetään työelämässä semmoinen 40 vuotta ja siitä pikkuhiljaa sitten siirtää eläkkeelle. Kun samaan aikaan kehittyvä teknologia muuttaa meidän osaamisvaatimuksia entistä nopeammin. Eli se osaaminen vanhenee entistä nopeammin ja samaan aikaan meidän pitäisi olla pidempään työelämässä. Koska kuten erään ministeriön julkilausumassa sanotaan, työuria halutaan jatkaa alusta, keskeltä ja lopusta. Niin se tarkoittaisi käytännössä sitä, että nopeammin pitäisi valmistua. Työttömyysjaksot pitäisi saada lyhyemmiksi, mieluummin pois kokonaan ja sitten vielä työssä pitäisi jaksaa terveenä, hyvinvoivana, tuottavana entistä pidempään. Ja kun samaan aikaan osaaminen vanhenee entistä nopeammin, koska osa työtehtävistä tehostuu teknologian avulla ja ihmisen työpanos tarvitaan erilaisissa työtehtävissä, niin tämä kasvattaa sitä muutosten määrää yksittäisellä työuralla. Ja esimerkiksi tällaisen australialaisen think tankin Foundation for Young Australiansin johtaja Jana Owen on arvioinut, että aussinuorilla, jotka tulee tänä päivänä työmarkkinoille, niin niillä on 17 eri työpaikkaa 5 eri alalla. Ja se on aika iso määrä ja varsinkin ne alanvaihdokset on semmoisia, että missä me sitä osaamista kerrytetään. Niin varmaankaan ei ole niinku mahdollista järkevää niinku inhimillisessä tai taloudellisessa mielessä, että me otetaan ihmiset pois työelämästä koulun penkille oppimaan uutta. Vaan todennäköisesti tämä tarkoittaa sitä, että meidän täytyy käytännössä tuoda se oppiminen sinne työpaikoille, koska työpaikat on kuitenkin niitä ihmisen kaikista keskeisimpiä ja tärkeimpiä oppimisympäristöjä, mitä meillä on. Ja siinä vaiheessa se, niin kuin mitä itse voi tehdä, niin se osaamisen tunnistaminen ja sanottaminen, sen oman osaamisen kehittymisen seuraaminen on tosi, tosi tärkeää. Se on myös vaikea. Arsari-verkosto, joka on Helsingin yliopiston koordinoima verkosto, kysyy vastavalmistuneilta työelämään siirtyneiltä opiskelijoilta, että mikä on yksi keskeisin tavallaan vahvuus, mikä auttaa saamaan ensimmäisen työpaikan. Siellä nousi se oman osaamisen sanottaminen. Eli se, että jos se vielä se osaamisen sanottaminen opitaan jo aika varhain, sitten sitä voidaan soveltaa siihen, mitä opitaan työelämässä. Pystytään tekemään näkyväksi oma osaamisen kehittäminen. Sillä ollaan varmaan aika vahvoilla. Jotain signaaleja tästä työn tekemisen tapojen muuttumisesta on jo olemassa. Tässä on yksi. Tämä kertoo siitä käytännössä, että
että tuommoisen pitkän tarkastelujakson aikana niin jatkuva kokoaikainen palkkatyö, sen määrä suhteessa muihin työntekemisen tapoihin on pikkasen laskenut. Määräaikainen kokoaikainen palkkatyö, sekin on vähän laskenut, mutta sitten osa-aikainen työ on kasvussa. Ja itsensä työllistäjien määrä, joskin on vielä pieni Suomessa, puhutaan parisadan tuhannen hengen joukosta, niin on kuitenkin osoittanut tuollaista hienosta jatkuvaa kasvua. Eli tästä voisi ehkä niin kuin tiivistäen sanoa, että todennäköisesti tulevaisuuden työmarkkinoilla tehdään useammin vähän niin kuin epätyypillisimmissä työsuhteissa töitä. Ja sitten se, että jos me katsotaan niitä vanhoja mittauspisteitä, esimerkiksi siitä, että miten kokoaikainen jatkuva palkkatyö kehittyy, niin jos ei siellä näy merkittävää muutosta, niin ei se tarkoita sitä, että mitään muutosta ei olisi olemassa. Että mieluummin meidän kannattaisi pyrkiä seuraamaan ehkä semmoisia asioita, kuin että miten tällaiset niin kuin hyvin epätyypilliset työntekemisen tavat, kevyt yrittäjyys esimerkiksi, jota tällä hetkellä tilastokeskuksen tilastoissa ei seurata, niin miten näiden määrät kehittyy? Se antaisi meille hyvää kuvaa siitä, että minkälaisia joustavia uudenlaisia työntekemisen tapoja on tulossa. Ja sitten kun katsotaan vielä, siitä mulla ei ole mitään käppyrää, mutta kun katsotaan ammattien työllisyysosuuksien muutoksia, eli sitä, että minkä tyyppistä työtä Suomessa tehdään, niin siinäkin nähdään se, että tämmöinen esimerkiksi tuotannollinen suorittava työ, niin se on vähentynyt tosi paljon ja sen sijaan kasvua on sellaisissa ammateissa, jotka on asiantuntijatyötä, hyvin vaativaakin asiantuntijatyötä ja sitten toisaalta johtamista. Eli tämmöinen niin kuin abstrakti ihmisten parissa tehtävä työ, tietotyö, niin se lisääntyy. Eli ehkä voisi kiteyttää niin, että tulevaisuudessa työn tuote on yhä harvemmin joku fyysinen tuote ja työtä tehdään harvemmin fyysisessä paikassa sidottuna aikaan ja paikkaan. Ja mitä tällaisilla työmarkkinoilla sitten pitäisi osata? Meillä Sitrassa tietenkin ajatellaan aika tai työmarkkinoita kokonaisuutena tämmöisellä niin kuin makrotasolla enemmän, mutta eikä voida mennä niin syvälle yksittäisten alojen sisään, mutta Nesta näkee tuolla Englannissa asiat näin. Niillä on tämmöinen listaus. Tämä aika jo päivittää. Tuolla oikealla puolella vähiten tärkeät työt ja osaamiset, tai vähiten tärkeät osaamiset 2030 vuonna heidän mielestään. Ja mikä listan tavallaan sisältöä yhdistää, niin musta nämä jotenkin näyttää tämmöisiltä niin kuin nykyaikaisten robottien ominaisuuksilta enemmän kuin ihmisten ominaisuuksilta. Ja se ei ole varmaan mikään yllätys, koska nämä on semmoisia kyvykkyyksiä, joita ihmisten tekemässä työssä ihan oikeastikin tarvitaan entistä harvemmin. Ja kamerat, sensorit ynnä muut tekniset apuvälineet on ottanut niin kuin nämä ominaisuudet hoitaakseen. Ja vasemmassa laidassa on 10 tärkeintä kykyä heidän mielestään. Siellä on aktiivista oppimista, systeemiajattelua, sisäistämistä. Nämä viittaisi vähän siihen, että yksilötason ennakointi olisi aika tärkeää. Eikä se ole vain niin kuin organisaatioiden johdon tehtävä, vaan se tulee vähän niin kuin jokaisen omaksi vastuualueeksi myös. Eli pitäisi osata jotenkin niin kuin myös vastata siihen kysymykseen, että miten oma osaamiseni sopii siihen tulevaisuuteen, mihin mun ala on menossa. Ja sitä tietenkin voi seurata perehtymällä niihin oman alan julkaisuihin, seuraamalla niitä vaikuttajia, niitä huippuja, jotka myös aktiivisesti viestii. Ja sitä kautta myös luo sitä teidän oma alan tulevaisuutta. Tässä on toinen listaus, tämä Maailman talousfoorumin tekemä listaus. Tässä on vähän lyhyempi aikaväli, 2015-2020. Ja musta tässä on niin kuin mielenkiintoista se, että tämä kompleksisuuden lisääntyminen löytyy kärjestä kummassakin listassa. Ja 2020 on niin kuin helpottu, että varsinkin näyttää, että on jo tehostettu pois. Ja sitten sinne on ilmestynyt tunneäly, mikä on aika kiinnostavaa musta. Ja luovuus korostuu. Eli tilanteet vaihtelee. Erilaisten ihmisten kanssa erilaisissa muuttuvissa tilanteissa pitäisi pystyä hyvin pärjäämään ja sopeutumiskykyä. Jos
Vedetään pieni yhteenveto tässä vaiheessa. Eli mitä tulisi osata? Joustavuus, luovuus, oleellisen tunnistaminen, kriittinen ajattelu, kansainvälisyystaidot ja sitten se oman ajankäytön hallinta. Kyky oppia omaksua nopeasti uusia asioita, koska sisällöistä kukaan ei voi tarkkaan tietää. Minkälaista osaamista silloin mun alalla juuri tarvitaan 5 tai 10 vuoden päästä. Siihen on aika vaikea vastata, mutta siihen, että minkälainen oppija on, minkälaiseksi oppijaksi haluaa tulla, niin se on ehkä jo vähän niin kuin jäsennellympiä tavallaan hallittavampi kysymys. Ja kyky lähestyä ja ymmärtää, olla vuorovaikutuksessa ja tekemisissä muiden ihmisten kanssa. Olla hyvä tiimin ja sen hyvä esimies tai alainen. Se korostuu. Ja sitten kun mietitään sitä, että miten nämä asiat opitaan, niin otan ihan muutaman jutun tähän, koska me aletaan olla niin kuin pikkuhiljaa aika käytetty. Mutta meillä on tänään Googlelta siellä teillä paneelisti, ja mä nostan tämän nyt silläkin uhalla, että hän tulee puhumaan tästä myös, mutta kerron ihan nopeasti sen, että mikä sitten oppimaan oppimista työyhteisössä tukee. Ja Googlen projekti aristelee vuodelta 2012. Googlellahan ollaan erittäin hyviä keräämään dataa, analysoimaan sitä, ja resursseja oli silloin jo paljon käytössä. He tutki 180 tiimiä 3 vuoden ajan. Ja kysymyksen asettelu oli käytännössä se, että minkä takia osa tiimeistä pärjää aina niin paljon paremmin ja ylittää heille odotetut tavoitteet. Niin se selittyi psykologisella turvallisuudella. Ja psykologinen turvallisuus taas rakentuu siitä, että tiimeissä on toisia arvostava keskustelukulttuuri ja niistä löytyy sosiaalista herkkyyttä. Eli miten toiset ihmiset otetaan huomioon. Ja jos tästä esityksestä jää yksi asia mieleen, niin se olisi ehkä tämä, että se sellainen erehtymisen ja oppimisen ilmapiirin luominen sillä omalla toiminnalla on äärimmäisen tärkeää siinä, että miten me opitaan tiimeinä, miten me kehitytään tiimeinä. Mä joudun ehkä lopettaa tähän, niin me päästään ohjelmassa aikataulussa eteen. Kiitos. Hei, kiitos paljon Perttu. Herätti kyllä ajatuksia monestakin näkökulmasta ja nyt jos jollain on vielä nopeat kysymykset chattiin, haluaa joku laittaa, niin ehtii. Sitten kohta siirrytään aiheessa eteenpäin ja sinne laittokin tuonne sitten linkin varmaan, mistä ehkä löytää tästä lisätietoa, eli katsotaan sitten kuullaanko häneltä lisää myöhemmin tähän teemaan liittyen. Ainakin itse jäin montakin asiaa miettiä, että tietysti itse kun toimii ammattikorkeakoulussa, niin sitä, että kuinka sitten me voidaan täällä päässä valmistaa opiskelijoita tähän niin kuin tulevaisuusajatteluun toisaalta ja siihen, että miten he voivat olla osaltaan sitten näitä megatrendejä huomioimassa ja miten me täällä huomioidaan oppilaitoksen puolella ja myös tämä oppiminen työpaikoilla, että kuinka merkityksellistä se edelleen jatkossa vielä enemmän tulee olemaan, niin herätti kyllä ajatuksia, että ei suoranaista kysymystä, mutta että tämmöisiä ajatuksia itsellä rupesi päässä liikkumaan. Haluaako meidän joku panelisteista ottaa osaa tässä kohtaa keskusteluun? Teillä nyt on mikit käytössä. Jos ei tässä kohtaa kysymyksiä, niin kiitoksia Pertulle ja jatketaan tästä sitten meidän alumnien puheenvuoroihin. Ehtiikö Perttu jäämään linjoille vai sä poistut seuraavaan happeningiin? Ehdin olla tuohon tuonne melkein 4 asti. Kiva. Eli voidaan sitten jatkaa vielä, jos tulee myöhemmin mieleen kysymyksiä tai herää sulla sitten vastaavasti näiden alumnien puheenvuorosta, niin saat ilman muuta jäädä linjoille. Hieno homma. Joo, kiitoksia. Hyvä. Jatketaan sitten meidän ohjelman mukaan, eli seuraavaksi me päästettäisiin sitten tuolta Jussi ääneen. Ole hyvä. Jees, kiitos. Eli perinteiset Zoom-aloitukset, eli tämä varmaan kuuluu edelleen. Hyvin kuuluu. Hyvä, ja sitten varmistetaan vielä, että esitys näkyy. Kyllä. Noin. No sitten me voidaan aloittaa. Jees, kiva nähdä, että näinkin runsaslukuinen yleisö on tullut paikalle kuuntelemaan
Ja tosiaan aion tässä nyt pienen hetken kertoa omasta työurastani ja sitten ehkä tarjota jotain ajatuksia siihen, että miten itse ajattelen, että työelämä, erityisesti tällainen niin kuin IT-alan vinkkelistä tulee muuttumaan ja minkälaisia asioita siellä ehkä jatkossa painotetaan aiempaa enemmän. Tässä on pakollinen introslaidi, eli se, että kuka täällä puhuu, niin nimi on tosiaan Jussi Haaja. Olen tämmöisellä Chief Platform Architectin tittelillä töissä tämmöisessä firmassa kuin Ambientia Oy. Ambientiasta voisi tässä kohtaa mainita sen verran, että kyseessä on vuonna 1996 Hämeenlinnassa perustettu IT-palvelualan yritys, joka työllistää vajaat 200 henkeä. Meillä on toimistoja Tampereella, jonka meidän Tampereen toimiston toi sisäänkäynti näkyy tuossa ekalla slaidilla. Sitten meillä on sijaintaja Turussa, sitten tuolla perustamispääkallon paikalla Hämeenlinnassa, Helsingissä, Joensuussa ja sitten vielä Tallinnassa. Tehdään tosiaan meidän asiakkaalle melko laaja-alaisesti erilaisia heidän liiketoiminnansa kehittämistä ja digitalisoimista tukevia järjestelmiä ja huolehditaan niistä niiden koko elinkaaren ajan. Pelataan paljon meidän teknologiakumppaneiden Red Hatin, Lightrain, Atlassianin, Amazon Web Servicesin, JNE kanssa. Koulutustaustalta niin olen parin kertaan käynyt TAMKissa opiskelemassa ensimmäisen kerran. Aloitin vuonna 2005, siitäkin kohta vähän yksityiskohtaisemmin lisää. Ja asustelen tosiaan tässä Tampereen kyljessä Kangasalla, mutta alun perin olen kotoisin Anjalankoskelta, joka on nykyisin osa Kouvolaa. Jees. No sitten otetaan tämmöinen uratarina puristettuna 6 slaidiin. Mulla on tällainen aika perinteinen IT-alan tausta, eli olen ollut jo ala-asteikäisestä asti kovin kiinnostunut tietokoneista ja sitten muistaakseni noin 10-vuotiaana on ensimmäisen sellaisen saanut kotiin ja se on sitten aika määrittävässä osassa ollut vapaa-aikaa siitä eteenpäin. Kokemusperäisesti sanoisin, että aika monella kollegalla on melko samanlainen tarina kerrottavana. Toki sitten jossain vaiheessa niin kun nuoruutta tuli pohdittua kaikenlaisia muitakin vaihtoehtoja sille, että mitä sitä sitten tekisi isona. Nimellisesti nyt tuli ainakin psykologian opintoja aika vakavasti harkittua jossain vaiheessa, mutta sitten lopulta tulin käyneeksi sellaisen pohdinnan, että mulla on niin kuin tavallaan harrastuksen kautta hankittu jo niin paljon osaamista, mistä mun silloisella ymmärryksellä joku oli jo valmis maksamaan, niin mä ajattelin sitten siinä kohtaa, että minkä takia mä en sitten tekisi tätä asiaa, josta mä nautin, niin myös työkseni. Ja se on tietysti sellainen asia, niin kuin tuohon on sitaattina kuvannutkin, niin paljolti sellainen asia, että eihän tämä niin kuin sillä tavalla sellaiselta raskaalta työltä tunnu, kun tästä pitää niin paljon, niin se oikeastaan kantaa aika pitkälle päivittäin. Ja kuten niin kuin todettu, niin opinnotkin kävi aika kätevästi suurimmalta osalta, että silloin kun mä olen tietokoneiden kanssa edellisen vuosituhannen loppupuolella aloittanut, niin se laitteen käyttäminen oli jokseenkin monimutkaista ja esimerkiksi pelkästään sellaiset asiat, niin kuin jonkun tietokonepelin käyntiin saaminen saattoi vaatii tuntikausia käyttöjärjestelmäasetusten säätämistä. Ja sitten jossain kohtaa siinä syntyi myös semmoinen halu pelata useamman ihmisen kanssa samaan aikaan, mikä sitten taas pakotti hakeen kirjastosta jonkun kirjan, missä käsiteltiin lähiverkkojen rakentamista ja konfigurointia. Ja sitten muistaakseni
sen suurimmaksi osaksi ehkä hieman valtavirrasta poikkeavalla tavalla suoritin pääesikunnassa ylläpitämässä silloista puolustusvoimien verkkosivustokokonaisuutta ja lähinnä niitä Linux-palvelimia, jotka siellä sen järjestelmän alla oli. Tässä semmoinen vinkki, jos kuulijoissa on sellaisia, jotka on niin kuin vastaavassa tilanteessa, että asepalvelus on vielä hoitamatta, niin kannattaa vahvasti harkita näitä erityistehtäviä. Ne on omakohtaisista kokemuksista voin sanoa, että hyvinkin antoisia ja haastavia ja tukee myös sit sitä niin kuin työelämään siirtymistä tosi hyvin. No sitten ajan mennessä eteenpäin, niin alkoi aamukampa myös olemaan aika ohkainen. Täytyy alkaa etsiä jonkinnäköistä työpaikkaa. Sain itse asiassa silloin muutamankin työtarjouksen erilaisiin tämmöisiin teknisen asiantuntijan tehtäviin, mutta sitten niistä päädyin valkkaamaan tämän nykyisen työnantajani Ambientia Oy:n työtarjouksen, erityisesti sen niin kuin ehkä muita kiinnostavamman tarinan takia. Ambientia on yrittänyt aina profiloitua hieman tällaiseksi niin kuin teknologia-alan haastajaksi ja erityisesti niin kuin toimia avoimen lähdekoodin teknologioiden kautta. Ja ne oli mulle jo pitkään siinä kohtaakin tuntunut tärkeiltä, kiinnostavilta, ehkä vähän sellaiselta silloisesta valtavirrasta vielä sivussa olevalta asialta, vaikka nykyisinhän ne toki on jo monessa kohtaa niin kuin enemmän valtavirtaisia valintoja. Tuntui tosiaan tosi mahtavalta päästä sit niin kuin tavallaan tekemään niiden parissa töitä. Ja se oli sitten oikeastaan se iso syy valita Ambientia näitä tarjousten joukosta. Joo, eli olen tosiaan ollut saman työnantajan palveluksessa kohtalaisen pitkän ajan. En toki tietenkään samassa tehtävässä, vaan silloin kun huhtikuussa 2010 aloitin, niin mun titteli oli System Specialist, eli ehkä suomennettuna järjestelmäasiantuntija. Pestin alussa niin mä lähinnä hoidin Linux-palvelinten tällaista päivittäistä ylläpitoa, päivityksiä, ongelmanratkaisua, pieniä asennuksia, muutoksia, tämän tyyppisiä asioita. Mutta on sitten oikeastaan semmoisella melko säännöllisellä noin 3,5 vuoden syklillä siirtynyt vastuullisempiin tehtäviin. Et se on ollut yleensä melko sellaista luontevaa sen toimenkuvan laajentumista siten, että siihen on tullut enemmän mukaan tällaista suunnittelu- ja kehitysvastuuta. Ja sitten tuossa noin puolessa välissä työuraa, niin, tai niin kuin ura Ambientialla, niin on sitten ottanut isomman vetovastuun Ambientian tietoturvallisuuteen liittyvistä asioista. Tosiaan nykyisellään vastaan noin 30 hengen tällaisen niin sanotun tribin, eli heimon osaamisen kehittämisestä, ja toimin sitten osana meidän teknologiajohtoa, johon kuuluu sitten mun lisäksi meidän CTO ja meidän sovelluskehityksestä vastaava pääarkkitehti. Ja pyritään teknologiajohtona myötä vaikuttaa meidän yrityksen toimintaan siten, että tehdään viisaita teknologiavalintoja ja tuetaan niin kuin niiden elinkaaren hallintaa ja huolehditaan ylipäätään siitä, että meillä on käytettävissä sellaista teknologiaa, jota meidän asiakkaat haluaa meiltä ostaa. Ja sitten tietty tällaisena innokkaana, ehkä vähän insinöörihenkisenä teknologia-ihmisenä, niin tuntuisi tylsältä vaan suunnitella muiden tekemistä, eli täytyy kyllä myös päästä ihan sillain välillä laittaa kädet saveen ja osallistun siihen käytännön tekemiseenkin. Sitten koulun puolella, niin sen jälkeen kun olen ekan kerran valmistunut, niin sitten päätin palata vielä 2013 uudelleen TAMKiin. Anteeksi, se on joo. Ja olen siis suorittanut myös ylemmän korkeakoulututkinnon tuon niin kuin aiemman alemman korkeakoulututkinnon päälle tietojärjestelmäosaamisen koulutusohjelmassa. Se ehkä sitten enemmän on tukenut tätä niin kuin tavallaan urakehitystä myöhemmin ja antanut pikkusen välineitä tämän niin kuin kokonaisuuden johtamiseen ja isompien asioiden hahmottamiseen. Ja sitten on vielä senkin jälkeen
palannut TAMKiin, eli on vuodesta 2017 alkaen kerran vuodessa ollut mukana tämmöisen kyberturvallisuuden erikoistumiskoulutuksen järjestämisessä ja on vetänyt siellä yksittäistä kurssia koskien ensin palveluympäristöjen tietoturvaa ja nyttemmin sitten tietojärjestelmien uhkamallinnusta. No sitten, mulla alkaa tosiaan aika ole vissiin aika vähissä, mutta koitetaanpa saada tämä nyt puristettua tähän vielä tämäkin. Eli vähän ajatuksia siitä, että miten mä näen, että työelämä erityisesti IT-alalla muuttuu ja miten, mihin pitäisi niin kuin varautua. Olen tähän nyt varastanut tämmöisen ehkä joillekin tutun McKinsey Three Horizons-mallin, eli tässä on niin kuin kolme tällaista peräkkäistä horisonttia, joissa muutoksia tapahtuu. Yksi tapahtuu niin kuin just nyt tai hyvin pian. Sitten tuo toinen horisontti vähän pitemmällä aikajänteellä, mutta se on jotain sellaista, mikä pitäisi niin kuin periaatteessa alkaa nyt tarttumaan. Ja sitten tuo kolmas horisontti on sitten vähän kauempana, mutta jotain sellaista myös, mikä ehkä pitäisi varovasti lähteä kokeilemaan, että mitä siellä on tulossa. No, näen tämän ehkä niin, että tässä nyt niin kuin hyvin lähiaikoina niin on varmasti nähtävillä monilla tapaa, niin kuin mun mielestä tuossa Pertun esityksessäkin tätä asiaa sivuttiin ehkä just tuon niin kuin keinoälyn näkökulmasta, joka keinoälyhän hyvin paljon niin kuin rakentuu sen varaan, että meillä on jotain analysointikelpoista dataa, joka on sellaisessa rakenteessa, että tietokone voi siitä ohjelmallisesti tehdä jotain päätelmiä. Ollaan siinä ehkä, se on vielä aika kaukana tavallaan sellainen, edes sen niin kuin kapean keinoälyn sellainen käytännön soveltaminen on usein vielä vähän haastavaa ja aika moni organisaatio vielä pyrkii saamaan siinä edes itsensä sellaiselle tasolle, että heillä olisi sellaisessa rakenteessa olevaa dataa, josta voisi tehdä niin kuin tällaista diagnostista analyysiä, eli tulkita sitä dataa siten, että voitaisiin päätellä, että miksi jotain asioita tapahtuu. Sitten semmoisia muita muutoksia, mitä tässä nyt niin kuin on jo käsillä, on sitten se, että ehkä jo pitempäänkin 5-7 vuotta on tuohon kirjoittanut, niin on ollut voimassa tämmöinen liikehdintä sellaiseen suuntaan, että ohjelmoitavuus, eli se, että ohjelmistoissa on jonkinnäköinen rajapinta ja sitten, että sitä rajapintaa voidaan jonkinnäköisen automatiikan kautta komentaa, niin ne on ollut hyvin korostuneessa roolissa ja se niin kuin suunta jatkuu edelleen. Ja se sitten taas toisaalta ohjaa tällaista niin kuin erityisesti niin kuin keskisuureen kokoluokkaan asti yritysten tietojärjestelmäarkkitehtuuria sellaiseksi, että entistä enemmän pyritään käyttämään tällaisia valmiita, esimerkiksi niin kuin software as a service-mallilla tuotettuja ohjelmistoja, mitä hankitaan pilvestä, ja sitten niitä integroidaan niiden rajapintojen kautta sellaiseksi järkeväksi niin kuin yritysarkkitehtuuriseksi kokonaisuudeksi. Eli vähemmän tehdään asioita nollasta itse ja enemmän kerätään olemassa olevia asioita ja integroidaan niitä niin kuin kokonaisuudeksi. No, sitten tämä seuraava horisontti, niin tässä on jo sitten tavallaan sellainen niin kuin datan näkökulmasta, niin isompi osa organisaatioista pystyy jo synnyttämään, he ovat saaneet sen datan sellaiseen muotoon ja osaavat luoda sellaista dataa, josta voidaan tehdä niin kuin jopa tällaista niin kuin prediktiivistä tulkintaa, eli siitä datasta voidaan ennustaa sitä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Se on vielä niin kuin ehkä vähän alkeellista, mutta kuitenkin se on jo monessa kohtaa valtavan hyödyllistä, että pystytään niin kuin parantamaan sitä niin kuin yrityksen kykyä ennakoida sitä, mitä tapahtuu. No sitten myöskin tämä tuossa aiemmin jo mainittu nämä niin kuin rajapinnat ja automaatio, datalähtöisyys, niin ne alkaa hiljalleen leviämään myös sellaisiin perinteisempiin työrooleihin, missä niiden niin kuin ymmärtämistä ei ole ehkä pidetty niin oleellisena aikaisemmin. Ja sitten niin kuin tällainen puhtaasti IT-näkökulmasta näistä asioista tulee enemmän oletusarvoisia asioita, eli oletetaan, että ne asiat on olemassa ja niitä voi käyttää, että ne ei ole jotain sellaista, mikä lisää arvoa, vaan niiden puuttuminen alentaa arvoa. Ja nämä on sitten niin kuin paljon sellaisia asioita, jotka liittyy sitten taas niin kuin vaikka noihin Pertun mainitsemiin robotisaatioon, virtualisaatioon, eli se, että
me tarvitaan tällaisia rajapintoja esimerkiksi sen virtualisaation mahdollistamiseksi, eli täytyy olla tapoja, tai vaikka lisätyn todellisuuden mahdollistamiseksi, eli senkin niiden järjestelmien täytyy pystyä keskustelemaan jonkun taustajärjestelmän kanssa, missä ne saa sitten esitettyä sitä tietoa. Ja ilman näiden rajapintojen olemassaoloa näistä niin kuin tavallaan jatkoasioista tulee kohtalaisen vaikeaa toteuttaa, eli sekin ajaa tätä, nämä monet tämmöiset megatrendit ajaa sitä vaatimusta siihen, että asioita on oltava olemassa. Ja sillä tavalla, sitä kautta niissä tulee niin kuin enemmän vaateita kuin jotain sellaista, mikä on niin kuin nice to have-osastoa. No sit se, anteeksi Jussi, mä joudun vähän keskeyttämään, toi kello käy. Pystytkö pikkusen tiivistämään, niin ehditään kaikki puheenvuorot ottaa. Pahoittelen. Joo, mä oon huomannut, että olen hieman yliajalla, mutta tosiaan pari slaidia jäljellä sitten tämä on tässä. No sitten tämä pisin horisontti, niin siinä sitten ollaan ehkä siirtymässä tämän datan osalta tällaiseen jopa preskriptiiviseen analytiikkaan, missä siis tarkoitetaan sitä, että voidaan sen tiedossa olevan tiedon perusteella tehdä ennusteita siitä, että jos me tehdään jotain muutoksia, niin miten ne muutokset vaikuttaa siihen tulevaisuuteen. Ja sitten ennen kaikkea sitten sellaiset organisaatiot tulee menestymään, jotka on voinut arkipäiväistää näitä ohjelmoitavuuden ja datalähtöisyyden menetelmiä myös sellaisten roolien ulkopuolelle, jotka on niin kuin puhtaasti teknisiä. No, sitten summaten. Tosiaan IT-alalla jatkuu edelleen tämä ohjelmointiosaamisen korostuva merkitys ja sellainen tavallaan eriytynyt koodarin rooli on koko ajan hämärtymässä, eikä se välttämättä erityisesti sanotaan, että vaikka 50 vuoden päästä se on vielä hämärämpi kuin se nyt on. Eli aika monessa sellaisessa roolissa, jossa on nyt pärjännyt vähäisellä tai, ei, tai niin kuin ilman ohjelmointiosaamista, niin voi olla, että se ei enää ole 10 vuoden päästä mahdollista. Sitten monella tapaa, kun tämä datan merkitys tavallaan alalla kasvaa, niin palataan niin kuin melko paljon sille datan alku, tai niin kuin tämän alan alkulähteelle, eli tietojen käsittelyyn. Eli täytyy ymmärtää sitä, että mitä tieto on, minkälaisessa rakenteessa sen pitää olla, että sitä voidaan yhdistellä toiseen tietoon. Sitten toisaalta tällaiset tietoturva-aspektit, että ymmärretään sitä, että mitä se tieto on, miten sitä pitää suojata, ja niin kuin miten sitä voidaan tehdä jotain ennusteita, mitä niin kuin tarkoittaa tällaisia tilastollisia menetelmiä ja sen tyyppisiä asioita. Mutta nämä asiat ei myöskään toisaalta ole mikään sellaisia, jotka tulee olemaan jonkun tämmöisen eriytyneen dataspesialistin roolissa, vaan näitä tullaan niin kuin tarviin kaikissa työtehtävissä IT-alalla ja ehkä jonkun verran IT-alan ulkopuolellakin. Yes. Tämä oli tässä. Siitä löytyy mun yhteystietoja ja sitten tosiaan, jos ambientia kiinnostaa työnantajana, niin suosittelen käydä välillä kurkkimassa kyseistä osoitetta, mistä saattaa löytyä jotain mielenkiintoista. Kiitoksia. Kiitos paljon. Vielä en ainakaan chatissa huomannut kysymyksiä, mutta niitä ehtii sitten esittää vaikka siinä toivottavasti tässä pienemmissä porukoissa, kun sitten päivän päätteeksi sinnekin on mahdollisuus vielä siirtyä. Harmi, että joutuu hoputtaan. Mä oon kovin pahoillani siitä. Nämä on kiinnostavia nämä uratarinat ja toivottavasti pääsette jatkaan sitten kaikki tosiaan se pienemmissä ryhmissä ja siellä sitten voi käydä tarkempaa keskustelua myös. Mutta nyt päästään sitten seuraavaa alumnia kuunteleen, eli meillä on Jenna ohjelman seuraava puhuja, niin päästetään sut ääneen, ole hyvä. No niin, moikka kaikille, toivottavasti ääni kuuluu sinne edelleen. Mä lähdin kertoa teille HR-alasta ja mun uratarinasta ja mä laitan jakoon tästä, mulla on myös muutamat diat, niin päästään niistä sitten alkuun. Tuolta kun saadaan noin, eli WorkPower on mun työpaikkani tällä hetkellä ja HR-koordinaattorina työskentelen täällä ja mä kerron teille aluksi vähän työpaikastani, eli missä kotimainen perheyritys 2003 perustettu nimenomaisesti tänne Tampereelle ja lähetty ihan siitä, että rakennusalan tekijöitä lähetty ensimmäisten joukossa vuokraamaan eteenpäin ja tällä hetkellä me ollaan 13 suurin henkilöstöpalvelualan yritys, mutta tavoite olisi kovasti kasvaa sinne 10 suurimman joukkoon. Ja päätehtävinä meillä täällä on nimenomaan vuokratyöntekijöiden vuokraus eteenpäin, suora rekrytointi sekä henkilöarvioinnit. Ja
työntekijöitä me toimitetaan ihan ympäri Suomen, mutta toimipisteitä Tampere, Helsinki, Pori, Jyväskylä. Ja toimialoja löytyy laidasta laitaan ja mä oon itse tosiaan rakennusalan tiimissä meillä tässä Tampereella. Miten päädyin HR-alalle? Eli mä oon tosiaan alun perin ihan sieltä ammattikoulupohjalta parturikampaajaksi lähtenyt opiskelemaan 2009, sieltä valmistuin. Ja kaupan alan 8 vuoden kokemuksen jälkeen tuli semmoinen olo, että nyt olisi aika sitten jotakin muuta ja ajattelin, että voisi olla myös semmoinen tilanne, että jaksaisi uudelleen opiskella. Eli 2017 aloitin syksyllä opinnot tuossa TAMKissa liiketalouden puolella ja suuntauduin projektijohtamiseen. Silloin ei tosiaan HR-alaa siellä Tampereella ollut, joten otin sitten aika laajalti netistä sitten näitä nettikursseja, millä laajensin sitten sitä valikoimaa niistä, että mitä halusin sitten tuon projektijohtamisen lisäksi opiskella. Ja opinnäytetyön tein tosiaan sitten tänne yritykseen, eli heti silloin ensimmäisenä opiskeluvuotena puhuin tuossa meidän ohjaajan kanssa, että olisiko harjoittelu mahdollista, joku työkokemusta oli sen verran jo takana ja oli itse sporttityöelämään messut tuossa meillä TAMKin aulassa ja mun nykyiseen kollegaan sitten siellä törmäsin ja juteltiin siinä, että pääsin sitten heti aloittaa ensimmäisenä vuotena keväällä harjoittelun ja tänne mä sitten jäin, että mä oon tehnyt sitten tässä 2,5 vuotta sitten koulun ohella koko ajan osa-aikaisena töitä ja tein opinnäytetyön sitten tämmöisistä persoonallisuuksista ja miten ne kommunikaatiossa palautteen antamisessa, miten ne vaikuttaa ja suosittelen lämpimästi tutustua tällä alalla varsinkin kommunikaation sen verran isossa osassa, että persoonallisuuksien merkitys siinä ja niiden kanssa, että osaa toimia, niin on ihan valtavan suuri ja tuosta on ainakin ollut tosi paljon hyötyä meidän omalle tiimille tässä, kun ollaan kasvettu isosti eteenpäin ja lohdutuksen sana kaikille, jos opinnäytetyö on työn alla, että kyllä sen näin koko päivä työnkin ohella saa nykästyä kasaan, eli sain sitten paperit ulos tuossa viime vappuna, eli semmoinen rykäsy oli mulla sitten tässä työn ohessa. Ja mun pääasiallinen työtehtävä on rekrytointiprosessit ja mä lisäsin tähän Inasen näitä kaavioita, että millä päästään, mistä lähdetään liikkeelle ja minkälainen se on se itse prosessi, mitä me viedään täällä eteenpäin. Eli toimeksianto tulee aina meidän asiakasyritykseltä, eli heillä on tietynlainen tarve sinne heidän työkohteeseen, se voi olla mitä tahansa, maanrakennustyöntekijän, kirvesmiehen, putkiasentajan, sähköasentajan väliltä. Ja saadaan tuossa samalla sitten tietoja, minkälainen työkohde, jotta voidaan työpaikkailmoitus laittaa siitä auki. Ja työpaikkailmoituksessa yritetään mahdollisimman tarkasti kertoa tästä työtehtävästä. Ja asiakasyritys sitten on aina itse, saa valita, että haluavatko he olla mukana rekrytointiprosessissa omalla nimellään vai selviääkö se sitten siinä haastattelun yhteydessä. Ja tosiaan työpaikkailmoitus laitetaan auki ja joskus myös meidän työ on tosi paljon sellaista ennakointia, että rakennusalan rekrytoinnit on tosi erilaisia ja aika paljon nopeatempoisempia kuin monessa muussa, eli tämä tarve saattaa rakennustyömaalle tulla heti seuraavaksi päiväksi tai sitä seuraavalle, eli me tosiaan yritetään kartoittaa sitä, että mikä on tämänhetkinen tilanne ja ketä työntekijöitä meillä on täällä valmiina, eli työpaikkailmoituksia uusitaan ja tehdään ihan päivittäin täällä meillä. Ja kun ollaan saatu tuolta asiakasyritykseltä tietynlaiset speksit, minkälaista tekijää he haluavat työmaalle, niin lähdetään katsoa hakemuksia, kontaktoimaan hakijoita ja potentiaaliset hakijat sitten kaikki kontaktoidaan ja haastatellaan. Ja nyt tämän koronan vuoksi meillä on kaikki haastattelut ollut sitten etäyhteyksin videon välityksellä, eli se on luonut myös semmoista pientä muutosta tähän meidän arkeen, eli kun ollaan totuttu siihen, että toimiston ovi avautuu tuossa vähän väliä, että nyt on ollut tosiaan sitten vähän meillä opettelu tämmöiseen etähaastatteluun. Ja
riippuen asiakkaasta, joko he ihan puhelimessa, kun kerrotaan hakijan speksit ja osaaminen, niin he saattaa sillä hänet jo ottaa työmaalleen, mutta edelleen tehdään CV:itä, missä kerrotaan pääosaamisesta ynnä muusta, ja se lähetetään asiakkaalle, josta hän tekee sitten joko mahdollisesti valinnan heti CV:stä tai sitten mahdollisesti jututtaa itse vielä sitten siinä vaiheessa. Ja tässä kun mahdollinen valinta on tehty, niin palkkaustilanne kuuluu myös tähän mun työnkuvaan. Eli palkkaustilanteessa sit etäpuheluiden jälkeen niin hän tulee toimistolle perehdytykseen, työsopimusten kirjoittamiseen ja me perehdytään tähän vuokratyön maailmaan ja mitä kaikkea käytännön asioita tulis sitten huomioida. Työnkuvaa rekrytointiprosessin lisäksi on tässä meillä todella laaja. Eli tosiaan rekrytoinnin ohella, sieltä multa katkesi yhteydet tuosta, kun noin. Otetaan uudemman kerran. Eli tosiaan työnkuvasta sen verran, eli rekrytointiprosessin lisäksi työnantajana meillä on velvollisuus työturvallisuudesta huolehtimiseen, eli kaikki varusteet, työturvavarusteet on meidän vastuulla ja me huolehditaan siitä, että ne on lainmukaiset ja niitä kaikkia löytyy aina sitten tarvittaessa. Tarvittaessa sitten täältä saa tulla työntekijät hakemaan aina tarvittaessa uusia varusteita. Ja näiden lisäksi palkanlaskennan aputyöt. Meillä on oma palkkapuoli tässä yrityksessä ja me tehdään tosi tiivistä yhteistyötä heidän kanssa. Eli työntekijät monesti soittaa meille suoraan ja kysyy että saatella palkkalaskelmasta, verokortista, veronumerosta kysyttävää, samoin sitten ylityölisistä, arkipyhäkorvauksista ja muista. Ja meillä tässä rakennusalalla TESejä on runsaasti, eli kaikista suurin työllistäjä meillä on talon rakennusalan TESi, mutta sen lisäksi löytyy sähköistystä, maanrakennusta, talotekniikkaa ja muita. Niin TESi-tulkinnat ja TESissä tiedon löytäminen on todella oleellinen osa tätä meidän työnkuvaa. Työsuhdeasioiden hoito kattaa todella paljon asioita, eli meillä jokainen työntekijä, joka meillä aloittaa, saa minusta tai minun kollegasta yhteyshenkilön. Ja hän on aina, saa soittaa, laittaa viestiä, kun kysyttävää ilmaantuu. Ja me hoidetaan heidän työturvakursseja, me hoidetaan heidän työaikakirjauksia ynnä muita, eli me ollaan tavoitettavissa ja se on ollut meille aina tärkeä tässä työssä, että me ollaan semmoisia ihmisläheisiä, että he meihin uskaltaa ottaa yhteyttä ja me ollaan se tuki siellä asiakasyrityksen vierellä. Verkostoituminen, asiakassuhteet, meillä on tosi tiiviit suhteet asiakkaisiin ja me ollaan kaikki, koko meidän tiimi heidän kanssa yhteistyössä, jolloin he tietää, mitä he voi odottaa meidän toimistolta saavansa ja palvelua myös siihen suhteeseen meille todella tärkeää. Eli sekä työnhakijoihin, työntekijöihin ja asiakassuhteisiin pitää meillä tai halutaan panostaa. Ja yhteistyömarkkinoinnin kanssa me tehdään päivittäin tai viikoittain sosiaaliseen mediaan. Otetaan kuvia meidän päivistä tai jos meillä on jotakin tapahtumia, niin me sieltä laitetaan markkinoinnille viestiä, yhteisiä kampanjoita ynnä muita sitten, että markkinointi pysyy perässä tässä meidän muuttuvassa toimialassa ja tietää koko ajan, mikä meillä on tilanne tai minkälaisia työntekijöitä me kaivattaisiin, niin tosiaan tehdään tosi tiivistä yhteistyötä heidän kanssa. Taitoja, mitä mä itse asiassa tein LinkedInin postauksen tästä, että minkälaisia taitoja mielestään tarvitaan tässä työssä. Ja toi itseohjautuvuus oli semmoinen, mikä monella tuli, eli asiantuntijuus, se kasvaa koko ajan siinä työn mukana. Ja etenkin itse hyppäsin rakennusalalle ilman minkäänlaista aiempaa kokemusta, joten se tiedon etsiminen ja uteliaisuus on ollut tosi isossa osassa tätä työtä ja on myös auttanut älyttömän paljon, että alkuun kun aloitti, niin kuunteli muita, mitä tietoja, minkälaista tietotaitoa heillä on ja pystytään jakamaan sitä koko ajan kommunikoinnin kautta.
Ja ihmislähtöisyys, sosiaaliset taidot, ne toki kasvaa koko ajan, mitä enemmän työelämää tulee olemaan takana, mutta että meille tai mulle itselle tärkeää on se, että kaikkia kohdellaan ja me ollaan ihminen ihmiselle. Eli voi olla, että tulee yllättäviä haastattelutilanteita. Esimerkiksi mun kolmas haastattelu täällä yrityksessä, niin selvisi siinä haastattelutilanteessa, että hän on koevapaudessa tällä hetkellä, jotenka ikinä en ollut saanut ohjeita, miten näin toimitaan, mutta hän on yhtä lailla työhakija kuin kaikki muutkin. Ja kuitenkin tiedetään se, että työrakennusalalla työpaikkoja on valtavasti, hakijoita on hyvin eri profiileilla, joten kaikki pitää osata kohdella jokaista hakijaa niin kuin he ansaitsevat. Jokainen on yhtä tärkeä hakija meille. Ja viestintätaidoista sidosryhmiä on valtavasti ja pitäisi osata viestiä juuri sillä tavalla. Esimerkiksi työntekijät on meillä todella tuttuja, he saattaa tulla kahville meidän toimistolle perjantain päätteeksi, niin totta kai aina viestitään vastaanottajalle sopivalla tavalla, eli oli hän asiakas, työntekijä, niin pientä sellaista pelisilmää siihen, että kuinka kommunikoidaan kenenkin kanssa. Ja niin kuin sanoin tuossa alkuun, että muita kuuntelemalla ja tietoa jakamalla me opitaan valtavasti myös toisiltamme. Joustavuus, me kutsutaan sitä myös toisella sanalla tuloshakuisuus, eli meidän tiimin motto on, että jokainen toimeksianto täytetään. Eli me ansaitaan työnantajan luottamusta ynnä muuta sillä, että me myös joustetaan ja meillä on kaikilla aika sellainen periksi antamaton ote siihen, eli me tosiaan etsitään LinkedInistä, työvoimatoimistoa. On tosi avulias aina etsimään meidän kanssa sitten työntekijöitä ja sanotaanko, että kyllä se yleensä palkitsee, se onnistumisen fiilis on tässä työssä se, mikä niin kuin tuo sen motivaation, eli kun saadaan asiakkaalle sekä hakijalle, työntekijälle se hyvä fiilis. Mä keräsin ehkä tämmöisiä pieniä vinkkejä tähän loppuun, eli mitä olisin ehkä itsekin halunnut kuulla siinä vaiheessa, kun tälle alalle lähin. Eli meillä se persoona saa näkyä. Haastattelutilanteen ei tarvitse olla virallinen, varsinkin kun puhutaan nyt tässä tapauksessa rakennusalasta, koska kun me näytetään omaa persoonamme ja niin kuin fiiliksiämme, niin näin se hakija ja työntekijä uskaltautuu tehdä saman. Ja näin me tullaan saamaan hakijasta ja työntekijästä todellisempi kuva, kun he uskaltaa olla siinä tilanteessa omia itseämme. Ja toisena juurikin tutustu tähän toimialaan, eli meidän asiantuntijuus kehittyy koko ajan, toimiala kehittyy koko ajan sekä henkilöstöpalvelu, joten tarvitaan sitä semmoista uteliaisuutta kerätä sitä tietoa ja oppia koko ajan uutta, mikä myös tuohon seuraavaan, eli ole avoin ja nöyrä. Eli meidän tulee koko ajan kehittää itseämme ja löytää niitä uusia työskennellä ja toivotaankin sitä, että se avoin mieli pysyisi siinä läpimuutosten. Ja viimeisenä verkostoidu, eli LinkedInistä löydät älyttömästi tietoa ja mielenkiintoisia aiheita. Ja alkuun siellä postaaminen oli todella jännittävää, mutta se siitä kyllä helpottuu. Ja käykää ihmeessä mulle nappasee kans kontaktipyyntöä, niin pääsette katsoa, mitä täällä HR-alalla tapahtuu näin mun silmin. Kiitos. Kiitos paljon, Jenna. Tänne on chattiin tullut yksi kysymys, mistä aikaisemmin tuossa mainitsit, että minkä takia yritykset haluavat tai eivät halua nimellään varsinaiseen työpaikkailmoitukseen? Että onko sillä HR-välityksellä jotenkin huono maine ja sen takia ei haluta, että siinä näkyy se nimi. Että tämä kysyjä tai kommentoija sanoi, että henkilökohtaisesti ei tykkää semmoisista ilmoituksista, missä ei näy se lopullinen työnantaja. Ja siksi hän haluaa tiedustella, että mistähän tämä johtuu. Kyllä. Aika yleinen kysymys ja varsinkin toi on muuttunut ihan älyttömästi toi, niin kuin sanotaanko, vuokratyön maine. Eli se on ollut aika semmoinen, sillä on nimenomaisesti huono maine, mutta että siitä pystytään nykyään, varsinkin tämä rakennusala on semmoinen, että kaikki yleensä aloittaa vuokratyön kautta. Eli se on myös tosi paljon toimialasta kiinni ja näin rakennusalalla monikaan ei halua esimerkiksi kilpailijoiden näkevän, että he etsivät tietynlaista ihmistä. He eivät välttämättä halua vielä paljastaa sitä, ettei hakijalle tule ennakkokäsityksiä. Ja myös sitten se, että moni yritys saattaa
hakea tytäryhtiölleen tai muuta, milloin se tilanne saattaa olla aivan eri, mikä se pääorganisaatio itsessään on. Ja suora rekrytoinneissa, kun puhutaan, eli tämä, missä rekrytoidaan suoraan asiakkaalle, että me ollaan vain se rekrytoinnin apu, niin niistä käytetään enemmän siinä vaiheessa sitä nimeä. Hyvä. Kiitos paljon. Ja taas kerran, niin siellä sitten päivän päätteeksi pääsee vielä esittämään lisää kysymyksiä. Kyllä, vastaan mielelläni, jos jotain tulee lisää. Hyvä. Sitten yritetään mennä eteenpäin, että pysytään jotenkin tässä aikataulussa, ettei tarvitse ihan iltamyöhään asti täällä olla linjoilla, niin seuraavaksi Henrin vuoro sitten ottaa puhe. No niin, morjesta. Kuuluuko ääni hyvin? Kuuluu hyvin. Yes. Hieno homma, niin laitetaan esitys vielä tuosta noin ja vielä jos kuittaatte tuon noin, että näkyy kalvo hyvin. Kyllä vain. No niin. Päivää vaan kaikille linjan sillä puolella oleville munkin puolesta. Mun nimi on Henri Molin ja mä valittin Lammisen Paula laittoi mulle viestiä, että haluaisinko tulla kertomaan omasta työurasta ja tarinasta. Ja sitten kun aloin miettiä otsikkoa, niin muotoitui tämmöinen kuin T-Saved Me. Ja kerron siitä pikkasen enemmän, mutta jos on kiinnostunut aiheesta, niin nykyään puhutaan hyvin paljon tämmöisestä, että kuinka työntekijöiltä odotetaan, että pitää olla tämmöinen T-mallinen osaamistyökalupakki itsellänsä ymmärrys erilaisista asioista. Ja mä halusin lähteä kertomaan teille justiinsa enemmän tuosta, että mikä on se mun T-mallinen osaamispakki, miten mä oon lähtenyt sitä osittain vahingossa rakentamaan. Mutta hyvin lyhyesti musta itsestäni löytyy Twitteristä, LinkedInistä, tolla nikillä saa verkostoitua oikein mielellään, tutustua uusiin ihmisiin. 32-vuotias on, nykyään asustelen Espoossa, syntynyt Lempäälässä, asunut Tampereella pitkään ja tietysti opiskellut Tamkissa. On vaimo, 4-kuukautinen vauva kotona ja sitten on myös tämmöinen 1-vuotias koira. Ja koulutukselta tradenomi Tamkissa opiskelin ja nykyään on töissä Länsiauto-nimisessä konsernissa, joka on Suomen toisiksi isoin autoalan yritys. Meillä on noin 400 miljoonaa euron liikevaihto. Mutta se pääteema, mistä mä haluaisin teille tänään puhua, te olette juuri, osa on valmistumassa, osa jatkaa vielä opiskeluita, osa on työelämässä myös, osa on siirtymässä opiskelusta työelämään. Niin minkälaista osaamista työelämässä tarvitaan, siihen en ota hirveästi kantaa, mutta ehkä haluaisin antaa vinkkejä, että miten sitä omaa osaamista pystyy lähteä rakentamaan, miten sitä kannattaa miettiä ja lähestyä. Ja nykyään työelämässä, millaisia niin kuin työntekijöitä halutaan, millaisia taitoja heillä tarvitsee olla, niin puhutaan tämmöisestä T-mallisesta työntekijästä. Eli tämä T tulee siitä, että täällä kattotasolla on erilaisia aiheita, osa-alueita, mitä te olette opiskellut. Se voi olla kirjanpitoa, se voi olla markkinointia, se voi olla projektijohtamista, se voi olla kansainvälistä liiketoimintaa tai ostamista, ihan mitä tahansa. Että kuinka paljon te tiedätte eri asioista ja sitten on se niinku syvyys, että kuinka paljon teillä on oikeasti osaamista, vaikkapa sitten markkinoinnista tai kokemusta kirjanpidosta tai näin poispäin. Ja tästä onkin hyvä mennä aasinsillalla siihen omaan tarinaan. Haluan kertoa osittain hyviä juttuja, en kerro kaikkia huonoja asioita, mitä tapahtui, koska niitä on niin paljon. Myös epäonnistumisia, mitä itsellä on tullut, mutta haluan kertoa tämän positiivisen kaaren, mikä itsellä on ollut tähän asti tällä työuralla. Ja yksi mikä itsellä oli todella, todella iso asia, niin mä aloin miettimään, mä pelasin jääkiekkoa hyvin aktiivisesti, siitä piti tulla itselle leipätyö, piti päästä NHL:ään, scoutit eivät nähneet mun kykyjä. Ja jossain kohtaa sitten rupesin miettimään, että ei vitsi, että nyt pitää oikeasti miettiä jotain koulutusta tai työpaikkaa. Ja no mulla oli alustavaa työkokemusta, niin
yhteensä 100 päivän verran on ollut sporttimyyjänä sitten Prismalla kassalla Workpowerin kautta, hauska sattuma, niin on ollut myös Raksalla erilaisissa hommissa. Ja kun hain töitä, niin eihän se kauhean hyvä se työkokemus ollut. Musta tuntuu, että mä en saa ollenkaan semmoista duunia, mitä mä haluan. Ja mä en edes oikeastaan tiennyt, että minkälaista työtä itse haluaa. No sitten 2009 päätin, että nyt haen Tamkkiin. Hain sen takia Tamkkiin, koska Tamkilla oli Pro-Akatemia-linja. Ja mä ajattelin, että vitsi, että yrittäjyys on se meikäläisen homma. Että siihen Pro-Akatemia varmaan on hyvä. No ekan vuoden jälkeen tajusin, että ei Pro-Akatemia olekaan yhtään itselle hyvä homma. Mutta jotenkin tuntui silti, että mä haluan olla silti aktiivinen tämän opiskelun aikana. Ja en muista nyt, tein vähän huonosti taustatyötä, että onko enää Tamkilla tätä Flowworksia käynnissä, mutta silloin käynnisteltiin tätä Flowworksin Living Labsia ja olin mukana konseptoimassa, että millainen se oppimisympäristö voisi olla, että tulisi oikeasti semmoisia konkreettisia projekteja ja toimeksiantoja, mitä sitten opiskelun yhteydessä voi tehdä yrityksille. Ja aloin myös kirjoittaa Tamkin blogiin jotain tekstejä tämmöisestä jatkuvasta oppimisesta ja omista tämmöisistä näkökulmista, että millaista se opiskelu on ja ajatukset työelämään siirtymisestä. Tamkissa aloin ottamaan enemmän ja enemmän kursseja markkinointiin ja projektijohtamiseen liittyen. Projektijohtaminen, se tuli silloin ensimmäisen kerran meidän kurssivuodelle mahdolliseksi. Tarvii sanoa, että jos joukossa on vielä semmoisia, jotka pystyy sen ottamaan, niin suosittelen, että siihen projektijohtamisen kurssille kannattaa hakea. Mutta sitten tosiaan opiskelun aikana myös innostuin erittäin paljon tuosta blogikirjoittamisesta ja sitten päädyinkin laittamaan tämmöisen My Social Customer-nimisen blogin pystyyn, johon kirjoittelin omia ajatuksia sitten markkinointiin liittyen, ja nykyisellään itse asiassa tämä blogi ei ole enää niin löydettävissä. Muutama vuosi sitten poistin sen. Älkää kysykö minkä takia. Siinä tuli tämmöinen oikeusjuttu erään jenkkikonsultin kanssa. Mutta takaisin tuohon opiskeluaikaan, eli ensimmäisen syksyn ja kevään jälkeen niin piti hakea kesätöitä. Ja nuorisotyöttömyys oli silloin lähestulkoon yhtä paha, mitä se tällä hetkellä on. Tämä korona vielä on vaikeuttanut sitä tilannetta, kun on lomautuksia ja näin poispäin. Ja oli erittäin vaikeaa löytää kesätöitä. Ja valehtelematta voin sanoa, että mä paukutin 30 eri yritykseen viestiä. Kävin ihan koputtelemassakin ovilla. Ja sitten yhdessä kohtaa se niin kuin nappasi. Mutta se ehkä, mitä haluan tässä kohtaa sanoa, että kannattaa nähdä vaivaa siihen, että älkää vaan lähetelkö niin kuin semmoisia, jos on avoimia työpaikkahakemuksia, niin älkää tyytykö siihen, että lähettää pelkästään tämmöisiä työhakemuksia, vaan olkaa aktiivisia ja jos te haluatte saada duunia, niin nähkää vaivaa sen eteen, varsinkin kun tällä hetkellä on erittäin vaikea tilanne saada semmoista mieleistä työpaikkaa. Et mä jotenkin uskon siihen, että varmasti, jos on tarpeeksi intohimoa, on tarpeeksi, näkee vaivaa sen duunin eteen, niin varmasti saa työpaikan, että se ei siitä jää kiinni. Tuohon mä oon laittanut oman moton, mitä käytän, ei ole todellakaan itse keksimä, vaan hienosti Googlesta kopioitu aikanaan, mutta tämän mukaan itse yritän mennä, eli sen sijaan, että haaveilee asioista ja aina vaan siirtää ja sitten jää miettimään, no joskus tai miksi mä en tehnyt tälleen, niin alkaa vaan tekemään. Että se on loppujen lopuksi, kaikkeen ei itse pysty vaikuttamaan, mutta yllättävän moneen asiaan pystyy. Mutta silloin, kun oli tämä nuorisotyöttömyys, mä sitten lopulta sain yhden kesätyöpaikan, mutta samaan aikaan mä aloin kirjoittamaan blogia markkinoinnista. Ja kokeilin erilaisia aiheita ja analysoitiin yrityksiä, minkä takia Stockmanni on hyvä tai minkä takia se on erittäin huono, millaisia
millaista tuotesijoittelua James Bondin elokuvissa käytetään, mitkä brändit siellä näkyy, miten se vaikuttaa, mitä niin kuin muita markkinointikampanjoita tällä hetkellä pyörii. Ja se auttaa minua todella paljon analysoimaan, että minkä takia tämmöinen kampanja tai tuotesijoittelu on tehty. Ja sitten se, mikä mun lähestymiskulma tässä mun blogissa oli, niin mä rupesin suunnittelemaan, että minkä takia se oli hyvä, minkä takia se oli huono, tai miten sitä voisi parantaa. Syy siihen mainittiin, että minkä takia mun blogia ei enää löydy, niin löysin yhden tämmöisen jenkkikonsultin, hänen teoriansa, konseptinsa, että millaista on tämmöinen, miten sosiaalista mediaa voisi hyödyntää CRM:ssä. Ja kopioittiin hienosti hänen tämän diagramminsa, konseptinsa, haukuin sen aivan huonoksi. Ja no, mistään en tiennyt silloin nuorena mitään, haukuin erittäin huonoksi hänen konseptinsa. Ja no sitten sieltä tuli lakimiehet perässä ja pyysivät poistamaan, mutta sen takia ei löydy nykyään tätä blogia. Mutta takaisin aiheeseen, eli 2010 etsin sitä kesätyöpaikkaa. Ja mä pääsin sitten loppujen lopuksi kesätöihin tämmöiseen firmaan kuin Hämeen Tavarataksi. Edelleen toiminnassa Tampereella on laajentanut hommaansa erittäin paljon. Ja siellä oli tämmöinen henkilö kuin Ville Mäkinen, joka nykyään he tekivät sukupolven vaihdoksen tuossa vähän aika sitten. Ja hän on siellä toimitusjohtajana nykyään. Ja olin kesän duunissa siellä, ajoin autoa. Mietittiin, että miten me voidaan markkinointia tehdä ja näin poispäin. Mutta sitten kesän jälkeen niin Mäkisen Ville kysyi, että hei, että hänellä on yksi ystävä, joka on lähdössä eduskuntavaaleihin, että haluatko lähteä mukaan suunnittelemaan tuota kampanjaa. En tiennyt mitään politiikasta oikeastaan, eikä ollut kiinnostunutkaan, mutta ajattelin, että no minkä takia ei, että kuka tämä henkilö on. Ja en tiedä, sanaako nimi Sanni Grahn-Laasonen mitään, oli meidän opetus- ja kulttuuriministerinä vuoteen 2019 asti. Hän haki silloin ensimmäisen kerran eduskuntaa ja oli silloin vaalien nuorin ehdokas, hän oli naisehdokas, hän oli Hämeen vaalipiiristä, erittäin vaikea paikka päästä sisään, mutta saatiin todella hyvä suunnitelma tehtyä. Sen lisäksi Sanni osoittautui myös erittäin mukavaksi persoonaksi, mikä varmasti on auttanut häntä pääseen eteenpäin. No, tämä tarina ei pääty tähän näin. Täällä suunnittelutilaisuuksissa tapasin henkilön, joka on tässä kolmannessa kuvassa, Janne Valtonen, joka sitten hän taisi tykästyä minun joihinkin ajatuksiini, mitä puhuttiin noissa suunnittelupalavereissa, ja sattumalta hän oli törmännyt sitten mun blogiin, ja hän sitten sanoi, että hei, että sulla on hyviä ajatuksia, että haluatko tulla heille töihin Stadiin. Hän oli siis toimitusjohtajana Wunderman-nimisessä mainostoimistossa. Eli loppujen lopuksi kova työ, hirveästi sattumaa, yksi asia johti toiseen, sain niin kuin ensimmäisen oikein kivan, omasta mielestä kivan duunin mainostoimistossa. Sitten opiskeluiden aikana menin junalla joka päivä Helsinkiin duuniin. Tulin takaisin, aina kun olin junassa, niin tein opintoja. Kiitokset Paula Lammiselle, joka on linjoilla. Sanoin hänelle, että tämmöinen homma, että sain töitä täältä, että hoidan kyllä opinnot tässä samalla, mutta että ei ehkä tule näkyä niin paljon paikan päällä, jos sopii. Mutta silloin, kun mä pääsin tänne Wundermanille duuniin, mä rupesin ekan kerran miettimään, että mitä mä oikein haluan tehdä työelämässä, että mitä osaamista ja kokemusta mä tarvitsen. Ja eikä niinkään välttämättä, että mikä on just se firma ja positio, vaan että mikä on se käytännön työ ja asia, mistä mä haluan tietää enemmän. Ja silloin mä niinku hiffasin, että okei, että mulla ei ole hirveästi niinku työkokemusta vielä, että mun tarvii löytää työkokemusta niinku oikean erilaisista firmoista, ja mä en oikein edes tiennyt, että mikä se on se työ, mitä mä haluan tehdä. Niin mä päätin, että okei, mä koitan päästä erilaisiin firmoihin tässä lähivuosina, erilaisiin rooleihin, ja vähän niin kuin etsin, että mikä se oma duuni tai mieluisa työ olisi. Eli Wundermanilla täällä mainostoimistossa mä olin parisen vuotta useissa eri rooleissa, ne roolit vähän vaihtui sen mukaan, että mitä asiakkuuksia
pääsi työstämään. Et siellä mainostoimistossa mä työstin muun muassa Fordia, Danonea, Nokiaa ja Microsoftia. Tehtiin erilaisia mainoskampanjoita, sisällön tuotantoja. Suunniteltiin puhelimien lanseerauksia tai joidenkin ohjelmistojen lanseerauksia, että miten näitä markkinoidaan kuluttajille tai yritykselle. Yksi asia johti toiseen. Olin erässä projektissa mukana Nokialle. Siellä erään tiimin esimies tykkäsi työskentelytavastani ja ehkä myös lopputuloksista. Hän päätti palkata minut sitten Nokialle. Olin siellä parisen vuotta globaalissa digimarkkinointitiimissä ja erittäin mielenkiintoista aikaa, vaikkakin no, mitä Nokialle sitten loppujen lopuksi kävi, mutta pääsi haistelemaan oikeasti ison kansainvälisen yrityksen meininkiä. Ja Microsoft osti Nokian matkapuhelinliiketoiminnan, siirryin hetkeksi Microsoftille duuniin, siellä vähän vastaava rooli, mutta laajempi kansainvälinen vastuu, tuli paljon matkustettua. Se, minkä takia olin loppujen lopuksi vain vuoden, se johtui siitä, että Microsoft oikeastaan pakotti, että jos haluat jatkaa tässä duunissa, niin liiketoiminta ja operaatio tullaan siirtämään Seattleen, että sun pitäisi muuttaa. No sitten mä päätin, että pitää joku toinen uusi työ löytää. No mitä nämä niin kuin kolme työpaikkaa mulla mahdollisesti? Mahdollisesti mulla ensimmäisen unelmaduuni. Eli 2015 mä sitten siirryin XXL:lle, XXL Sports and Outdoorin, niin vastaamaan digimarkkinoinnista, brändistä ja sisällöntuotannosta meidän konsernitasolla. Eli vastasin Norjan, Ruotsin, Suomen, Tanskan ja Itävallan digitaalisesta mainonnasta, brändistä ja sisällöntuotannosta. Ja tarvii edelleen sanoa, että aivan huikea meininki oli firmassa, aivan huikeita tyyppejä. Se oli aivan todellinen unelman duuni, koska mä pääsin just tekemään sitä, mitä mä olin halunnut tehdä. Ja tämä, mitä tämä XXL-työ mahdollisti, niin nimenomaan tämmöisen osaamisen syventämisen siihen digitaaliseen mainontaan. Ja mitä sitten tämä XXL-hyppy tarkoitti myös, niin se mahdollisti sitten nykyisen työpaikan, että mulla tuli semmoinen tarpeeksi syvä osaaminen siihen tiettyyn tarvittamaan alueeseen, eli tässä kohtaa markkinointi ja digimarkkinointi, ja totta kai siinä tuli kaikkia muitakin asioita. Mut jos me niinku haluaa viedä konkretiaan tuon noin, että mitä tämä niinku teemallinen osaamispakki tarkoittaa. Mä mietin sitä myös tätä esitystä varten, että on ihan hyvä semmoinen, löytyy Googlesta, googletatte vaan T-shaped employee, niin löytyy erilaisia malleja, johon voi alkaa täyttämään tai miettimään, mutta tämä on erittäin hyvä työkalu siihen itsensä kehittämiseen, että mitä asioita mä itse asiassa tiedän nykyään, missä mä oon hyvä, missä mä haluaisin tulla paremmaksi, mistä mä en itse asiassa tiedä yhtään, että mitä mun pitäisi opiskella. Mutta suosittelen, ja opiskelulla en tarkoita nyt välttämättä tämmöistä pahoittelut ohjaajille, mutta instituutiota, mihin tarvitsee mennä opettelemaan, vaan oppimiskeinoja on hyvin paljon erilaisia myös. Vinkkejä vielä omaa tähän loppuun, mitä haluaisin antaa teille, niin ottakaa sille aikaa, että mitä te haluatte ja mihin te haluatte työelämässä. Et siinä nyt ei, mä ehkä nyt sanoisin, mä olin aikanaan erittäin malttamaton, kauhea kiire saada tietty titteli tai päästä johonkin tiettyyn firmaan, niin älkää turhautuko, että ei sillä ole niin kiire, että se ei ole kahdesta vuodesta kiinni, että pääseekö siihen, eikä kaikkien edes tarvitse päästä toimitusjohtajaksi. Itse en halua toimitusjohtajaksi, joskus halusin, mutta enää en halua. Ja kannattaa myös miettiä sitä, että miten muuten voi oppia ja kehittyä kuin töissä. Jos te ette pääse semmoiseen unelmaduuniin heti tai kesätöihin, joka auttaa teitä kehittymään ammatillisesti, niin löydättekö te kuitenkin siitä nykyisestä roolista jotain semmoista, mistä te voisitte ammentaa jatkoa varten? Tai että onko jotain muita kanavia? Ehkä tuossa seuraavassa puheessa tulee Googlelta viestejä tai vinkkejä, että Googlella vaikkapa on erittäin hyviä
portaaleja, joissa voi opiskella erilaisista asioista. Lukekaa ja kuunnelkaa kirjoja, podcasteja, TED-talkia, jne. Ei kannata aina lukea pelkästään jotain romaaneja. Lukekaa aina silloin tällöin jotain tämmöisiä elämänkertoja tai työelämään tai filosofiaan tai muuhun liittyviä kirjoja. Se tekee yllättävän hyvää. Varsinkin opiskelun jälkeen, kun alkaa siirtyä työelämään, niin mikä on hämmentävää, niin helposti jää semmoiseen luuppiin kiinni. Niin se on hyvä herätellä itteensä aika ajoin ja opiskella jotain uutta aihetta. Olkaa aktiivisia somessa, verkostoitukaa, kyselkää ja kertokaa omia mielipiteitä. Kaikki ei halua olla aktiivisia somessa ja mä ymmärrän sen, mutta on todella paljon muitakin keinoja verkostoitua ihmisten kanssa. Some ehkä on vaan helpompi ja meille suomalaisille ja varsinkin näin korona-aikana paljon helpompi tapa tutustua. Että se, että niin kun näette jonkun hyvän postauksen, niin kun tykkäätte siitä, niin se on sama asia kuin kättelis kadulla. Ja loppuun vielä kolme omaa tämmöistä vinkkiä, mitenkä päästä helposti liikkeelle, niin lukekaa tämmöinen, tai itse suosittelen lukemaan tämmöisen Harold Dweckin Mindset-niminen kirja. Eli tämä kertoo nimenomaan semmoisesta, että mitenkä löytää oma potentiaali, minkä takia aina ei usko itseensä, millä tavalla alkaa uskomaan itsensä. Ja tämä toimii erilaisiin elämäntilanteisiin, että ei pelkästään opiskelun jälkeiseen elämään, vaan myös vanhemmuuteen tai parisuhteeseen. Jos haluatte katsoa jotain, niin suosittelen ehdottomasti oma suosikki. Tällä hetkellä Netflixistä löytyy The Social Dilemma. En kerro siitä sen enempää, saatte kurkata sen. Jos sitten huomenna on perjantai, välillä on hyvä heittää vähän vapaalle aivot myös opiskelusta ja duunista, tai jos muuten joku ärsyttää, niin Antti Holman oopperajuhlat, aivan loistava aihe. Voi heittää aivan aivot narikkaa ja miettiä jotain muuta ja vaan kuunnella. Mutta siinä oikeastaan osuus mun kannaltani, niin kiitoksia paljon kaikille ja mielellään sitten vastaan kysymyksiin tai jutellaan myöhemmin tuosta lisää. Kiitos paljon. Ainakin itselle heti tuli mieleen, että tuo sattuman merkitys on varmaan kaikkien uralla jonkinlaisessa roolissa, mutta se välillä on hyvä tiedostaa, että sekin vaikuttaa ja aina se ei tarkoita sitä ollenkaan todellakaan, että se on huono asia. Mä tuossa aikataulua kovasti kattelen ja harmi, että ollaan pikkusen siitä jäljessä. Me mietittiin niin, että me voidaan meidän puolesta pikkusen jatkaa sitä ja venyttää tavallaan näitä ryhmien jakoja, jos se toivottavasti muille osallistujille on ok. Mutta kuulin, että Jasinella on nyt aika kiireinen aikataulu. Sopiiko Eerikalle, että vaihdetaan teidän esitysten järjestystä toistepäin? Sopii oikein hyvin. Joo, ja yritetään, on ikävä ottaa kenenkään uratarinasta aikaa pois, koska ne on kaikki ihan yhtä tärkeitä. Et sinänsä mieluummin, jos pystyy muutaman minuutin jatkaa, niin hyvä näin. Mutta kiva, jos Eerikalle tämä sopii, niin sen verran muutetaan järjestystä, että seuraavaksi Jasine pääsee ääneen. Voi kiitos lämpimästi. Kuuluuko mun ääni hyvin sinne? Kuuluu kyllä. Hyvä, ruvetaan jakamaan skriiniä. Noin. Näkyykö kaikille kalvot? Valitettavasti mä en näe kuin yhden näkymän, joten kuvittelen teidät ihanat ihmiset sinne ja pahoittelut tosiaan, mulla on sen verran tiukka aikataulu, että en pysty hirveästi venyttämään, mutta pyrin olemaan aikataulussa oman esitykseni osalta. Tervehdys kaikille, katsotaan kolmessa slaidissa vähän, että kuka minä olen. Eli
katsotaan vähän ensin menneisyyttä. Eli mun nimi on Yasin Samb. Mä olen syntynyt Afrikassa, senegalilaisen isän ja suomalaisen äidin rakastettu tytär. Muuttanut Suomeen norsulurannikolta 7-vuotiaana. Ja silloin myöskin ensimmäistä kertaa sitten ruvennut puhumaan suomea. Että äidinkieli on ranska suomea sitten puhunut 90-luvun alusta. Siitä hyppäsin suoraan voimistelusalille, joka opetti aika paljon erilaista ajanhallintaa, myöskin palautumista erilaisista vammoista, voittamista ja häviämistä ja kaikkea sitä oman itsensä kanssa kamppailua, mitä urheilu tuo. Tein myös mallintöitä 15 vuotta ja siitä on ollut hyvinkin paljon hyötyä sitten siinä, kun on tulevaisuudessa tehnyt esimerkiksi niin kuin lavalla esiintymisiä tai puhetilaisuuksia. Ja itse asiassa alun perin oli tavoitteena mennä lääketieteelliseen. Luin kaikki pitkät matikat ja kemiat ja fysiikat ja olin varma, että päädyin lääketieteelliseen opiskelemaan, mutta sitten elämä teki päätöksen minun puolestani ja jouduin 2005 vakavaan auto-onnettomuuteen. Ja tuolloin sitten tein sen verran erilaisten potilaskokemusten jälkeen päätöksen, että en halua olla lääketieteen kanssa missään tekemissä. Ja päätin ostaa itselleni jollain tavalla vähän lisää aikaa. Ja totesin, että ehkä niin kuin kaupallisella alalla on vähän semmoista jatkumoa myöskin niin kuin lukiolle, että siellä pystyy myöskin valitsemaan vähän erilaisista aineista. Ja niin mä lähdin sitten opiskelemaan tosiaan TAMKin 2006. Ja opiskelin silloin aika lailla hyvin paljon erilaisia kursseja, mutta kiitos Marita Tuomalan, niin päädyin sitten kuitenkin kansainvälisen markkinoinnin pariin ja markkinointistrategiaan. Ja sille tielle olen sitten päätynyt myöskin ja edelleen teen 50% sitä roolia. Työurallani niin on nyt noin 10 vuotta Googlella. Helsinki on kotipaikka, on tehnyt roolia markkinoinnissa niin Suomen osalta, niin Pohjoismaiden osalta ja nyt sitten myöskin Pohjois-Euroopassa ja itse asiassa koko Europe, Middle East ja Africa osalta myöskin. On tehnyt tuotemarkkinointia, on tehnyt kasvumarkkinointia, on tehnyt, niin kuin olen ollut Suomen maajohtajana myöskin markkinoinnin osalta. Eli nähnyt markkinointia hyvin monesta näkökulmasta. Se on opettanut paljon innovaatioa, ihmisten johtamista, varsinkin eri mantereiden ja maiden välillä ja aikavyöhykkeiden välillä. Ja myöskin herättänyt sitten kiinnostuksen Googlella niin kuin diversiteettiä siihen, että miten ihmisistä saadaan mahdollisimman paljon irti. Muutama vuosi sitten perustin myös oman startupin, ihan lähdin kokeilemaan henkilökohtaisesti, että miten tätä maailmaa voi pienin askelin parantaa ja Afrikassa tosiaan pyöritämme pientä perheyritystä, jossa yrittää sitten myöskin itse oppia sitä, että miten tulevaisuudessa voi mahdollisesti skaalata tekemistään muille mantereille. Koulutuksena niin tosiaan kansainvälisen kaupan BBA-tutkinto ja nyt myöskin viime jouluna valmistuin Executive MBA-tutkinnosta Aallon yliopistossa. Ehkä noista milestoneista nyt tärkein nyt on se, että level 34 Pokemon Go:sta, mutta on tullut tehtyä jos jonkin moista. Se, mitä se on antanut, niin etenkin itsetietoisuutta ja mitä mä yritän kantaa etenkin tulevaisuutta kohti, on se itsetietoisuus ja omien niin kuin, tunteiden ja oman tunneälyn kehittäminen. Se, että mä oon huomannut ainakin omalla urallani, että on tehnyt aina suorittanut hyvin paljon asioita ja mä toivon, että niin kuin tulevaisuudessa pystyy osoittamaan itsellensä enemmän aina empatiaa ja pystyy niin kuin parantamaan omaa elämänlaatuaan sillä, että keskittyy olennaisiin asioihin. Ja itse asiassa mä huomaan, että enemmän kuin ajallista hallintaa nykyään, niin tekee niin kuin energianhallintaa. Et miettii hyvin tarkkaan sitä, että mitkä asiat on niitä, mitkä tuo mulle energiaa, mitkä asiat on niitä, mitkä vie multa energiaa ja mitkä on niitä tilanteita, missä mun täytyy olla läsnä ja parhaimmillani. Ja
jos mä ajattelen silleen omaa uraani, niin tuun kohta näyttämään pienen työkalun, mikä on semmoinen niin kuin jatkuva keskustelu itsensä kanssa, ikigai-työkalu. En tiedä, onko tuttu joillekin, mutta se on semmoinen, missä mä niin kuin jatkuvasti määrittelen oman elämäni, tai olen yhteydessä oman elämäni merkityksellisyyteen ja haen sitä. Ja mä koen, että tulevaisuuden työ on etenkin sitä, että itse tietää, mitä haluaa, ja myöskin pystyy antamaan itsestään sen täyden potentiaalin yritykseen olemaan kokonainen itsensä, kun pystyy tekemään työtä, joka on itselle merkityksellistä. Tässä on ikigai, ja hyvin nopeasti sanon sen, että tässä on 4 osa-aluetta. Mä toivon, että googletatte myöskin, mutta että, mä toivon, että antaa sen niin kuin inspiraation, koska enemmän kuin, niin kuin se, että mä kerron mun, niin kuin, mitä mä olen tehnyt markkinoinnissa ja töissä, ja, niin mä koen, että tämä henkilökohtainen kasvu on se, mikä kuitenkin tulevaisuudessa niin kuin, on kaikista niin kuin tärkeintä, ja elinikäinen oppiminen, niin kuin aikaisemminkin on mainittu. Ja ikigai tosiaan koostuu 4 eri osa-alueesta käytännössä. Eli yksi on se, että sä määrittelet ja pohdit, että missä sä olet hyvä. Ja listaat ihan vaan niin kuin flow writingilla, että missä olet hyvä. Sen jälkeen listaa, että mitä sinä rakastat. Kolmas on, että mitä maailma tarvitsee. Ja 4, mistä voit saada rahaa. Ja tämä on aika mielenkiintoinen harjoitus, koska elämän eri vaiheissa niin eri osa-alueet on vähän vaikeita. Et mä huomaan esimerkiksi tällä hetkellä, kun maailma on tämmöisessä tilassa ja Googlekin on ilmoittanut, että me ollaan ensi elokuun loppuun asti kotitoimistolla niin sanotusti töissä, niin mä huomaan, että mun painopiste menee tällä hetkellä tosi paljon siihen, että mitä maailma ihan oikeasti tarvitsee ja miten mä pystyn kontribuoimaan siihen omilla taidoillani mahdollisimman hyvin. Ja jos siihen liittää sen, että sitä myöskin saa jotain tuloa ja sitä myöskin rakastaa, mitä tekee, niin mä uskon, että on hyvällä matkalla. Mä toivon, että tämä herättää enemmänkin semmoinen niin kuin inspiraation henkilökohtaiseen dialogiin, kun tekee niitä uravalintoja ja että jatkuvasti olisi yhteydessä itseensä. Sitten mä hyppään vielä, mulla on mennyt nyt noin 7 minuuttia, niin olettaisin, niin mä hyppään vielä muutamiin aiheisiin. Mä tiedättekö, lisäsin tuohon muutaman kalvon inspiroituneena aikaisemmista puhujista, etenkin Perttu, kiitos paljon. Mutta tämä on sitten se niinku todellinen maailma, missä me tällä hetkellä niinku eletään. Tämä on sitä mun työelämää. Mä haluan jotenkin, niinku, tämä on mielenkiintoinen tapa havainnollistaa se, että miten muutos oikeasti niinku on tapahtunut esimerkiksi niinku digitaalisesta näkökulmasta. Et jos mietitään erilaisia kuluttajatuotteita ja kuinka nopeasti ne on saavuttanut 50 miljoonaa aktiivista käyttäjää, niin se, että on muututtu, niin kun on siirrytty analogisesta digitaaliseen teknologiaan, niin se on niin kun vaan niin kun eksponentiaalisesti kasvattanut sitä mahdollista saatavuutta niin kuin asiakkaiden ja käyttäjien näkökulmasta. Jos mietitään, että puhelimella meni 75 vuotta, Twitterillä meni 9 kuukautta, ja sitten meillä on niin kuin vielä Niantic, Pokemon Go, niin, jolla meni vain 2 päivää, saavuttaa 50 miljoonaa aktiivista käyttäjää. Ja tämä on niin kuin markkinoinnin näkökulmasta myöskin se niin kuin, näkökulma, mitä mä yritän miettiä, että se muutos on niin kuin jatkuva, ja se tulee vaan koko ajan jatkumaan enemmän. No sitten tuli puhetta siitä, että tulevaisuuden työ, puhuttiin itse asiassa samasta tutkimuksesta vielä Pertun kanssa, niin nopeasti vaan viittaan siihen, että kuinka tosiaan siinä tutkimuksessa viitattiin siihen, että 5 vuotta tästä 3 tänään tärkeinä pidetyistä taidoista työelämässä tulee muuttumaan. Ja tässä oli niin kun nämä muutamat niin kun taidot käytännössä suomennettuna tismalleen samasta tutkimuksesta 2016. Mä halusin jotenkin niin kuin nostaa tuohon oikeastaan päällimmäiseksi tuon luovuuden. Ja itse asiassa hyvin henkilökohtaisistakin syistä, että ei se, että se myöskin on niin kuin noussut tosi paljon niin kuin 2015-2020 listaan verrattain, mutta se on myöskin osa-alue, mikä mä huomaan, että millä pääsee hyvin, hyvin pitkälle, kun sitä harjoittaa ja mihin mä panostan hyvin paljon esimerkiksi palkatessa uusia ihmisiä. Luovuus yleensä mahdollistaa niin kuin sopeutumisen ja myöskin niin kuin erilaisen ajattelutavan ja se, että voi tuoda myöskin erilaisia perspektiivejä. Ja sitten mä haluan nostaa vielä tuon tunneälyn, mikä ei näkynyt 2015 listalla, joka on itse asiassa asia, jota sanotaanko, että en pistä varmaksi, mutta kone ei nyt tällä hetkellä ainakaan ole korvaamassa. Ja mä niin kuin toivoisin, että
tämä myöskin niin kytkeytyy siihen, että kun te olette enemmän, että te tiedätte itsen, niin te voitte myöskin niin kuin valita, millaisia te olette, ja se sääly myöskin niin kuin heijastuu sitten kaikkien mahdolliseen ihmisten johtamiseen, koordinointiin muiden kanssa, ja se antaa semmoitteen niin kuin ylimääräisen niin kuin käytännössä niin kuin leijerin tai työkalun analysoida erilaisia tunteita ja ihmisiä ja dynamiikkoja. Ja mä toivon, että te tutustutte tunneälyaiheeseen, koska huomaan, että se johtajuudessa on koko ajan enemmän ja enemmän niin kuin, stagella. No sitten. Sen verran sanon, että jostain syystä tuosta ruudusta näkyy vain osa, mutta yritetään, en tiedä onko sillä olla käyttämättä siihen liikaa aikaa. Nyt näkyy taas. Kiitos. Okei. No mä siirrän sen tänne toiselle screenille. Hyvä. No sitten ihan nopeasti, en voi lähteä ilman, että sanon, että monimuotoisuus uudestaan hyötyä yritykselle. Mä käytän tällä hetkellä 50% aikaani diversiteetin ja inkluusion eteenpäin viemiseksi tosiaan Euroopassa, Lähi-idässä ja Afrikassa. Ja se on intohimo, joka on myöskin tullut ikigai-pohdintojen jälkeen. Ja sanotaanko, että nyt 10 vuoden jälkeen saa sitten tehdä sitä työtä, mutta se, mikä niin kuin tulevaisuuden työssä on tärkeää muistaa, että monimuotoisuus tulee vaan kasvamaan, ja etenkin Suomessa me ollaan 5 miljoonan ihmisen yli kansa, ja me tarvitaan myöskin maahanmuuttoperäistä työvoimaa. Meidän pitää ymmärtää hyödyt, mitä monimuotoisuudesta on yrityksille, ja myöskin ymmärtää ne erilaiset tuottavuuden kasvun lisäksi olevat edut. Et esimerkiksi mä sanon, että jos meillä Googlella on 7 tuotetta, joilla on yli 1 miljardi käyttäjää, niin meillä on myöskin oltava työvoimassa edustus ja ihmisiä, jotka ymmärtää erilaisia näkökulmia. Et esimerkiksi mä sanon joskus, että jos meidän YouTube-tiimissä ei olisi yhtään ihmistä, joka ymmärtäisi, miltä vasenkätisesti tuntuu käyttää puhelinta, niin mä uskon, että tuote olisi hyvinkin erilainen hyvin isolle osalle maailman käyttäjistä. Eli monimuotoisuus on todella tärkeää tulevaisuuden työssä, ja nyt nykyään puhutaan paljon niin kuin diversiteetistä ja niin kuin tasa-arvosta ja oikeudenmukaisuudesta, diversity, equity ja inclusion, mutta 3 tämmöistä termiä. Mä haluaisin jotenkin niin kuin muistuttaa, että miten on tärkeää aina niin kuin, ei pelkästään keskittyä siihen tasa-arvoon, vaan siihen, että mahdollistetaan oikeudenmukaiset mahdollisuudet kaikille tehdä sitä työtä. Ja tämä on niin kuin ehkä se niin kuin työnantajan näkökulma, mikä niin kuin, jotta työvoimasta saadaan ja ihmisistä saadaan niin kuin parhaat irti, niin kaikille pitää antaa niin kuin tasavertaiset mahdollisuudet ja tasavertaiset lähtökohdat tehdä työtä. Ja tämä on niin kuin ehkä semmoinen niin kuin hyvin visualisoiva kuva, mitä mä ainakin toivon yritän toteuttaa niin kuin oikeudenmukaisuuden osalta työssäni. No sitten viimeisenä. Kiitos Perttu, kun mainitsit niin Project Aristotle, niin menestyvien tiimien salaisuus. Ja mä jotenkin niin kuin haluaisin, että kun te tunnette itsenne ja sen, että mitä te haluatte tehdä ja mihin te olette menossa, niin miten te voitte kontribuoida hyvällä tavalla tiimityöskentelyyn. Tämä on tosiaan tutkimus, joka on sitten saatavilla, mutta tosiaan ensimmäinen kriteeri oli psykologinen turvallisuus. Se, että ihmiset oikeasti tuntee olonsa turvalliseksi ja ottaa riskejä, pystyy olemaan myös haavoittavia toisten edessä. Sitten toiseksi tuli itse asiassa tiimin jäsenten luotettavuus, eli se, että tiimin jäsenet toteuttaa sen työn ajallaan ja omaa niin kuin, yrityksen korkeat standardit huipputason luomiselle. Ja 3. oli rakenne ja selkeys. Ihmisillä pitää olla struktuuria ja pitää olla rooleja ja vastuualueita. Esimerkiksi Google aina mietin, että mä yritän sanoa ihmisille, että mitä ehkä heidän pitää tehdä, mutta mä oletan, että he kyllä älykkäinä ihmisinä aina niin kuin selittävät, että miten he sen tekevät. 4. työ on merkityksellistä, sen takia olkaa tietoisia siitä, että mikä on teille merkityksellinen työ. Ja 5. ihmiset kokee kykenemisensä vaikuttamaan. Eli tiimin jäsenet voi ajatella ja tuntea, että heidän työllään on merkitys. Ja siihen oikeastaan mä halusin lopettaa ja toivon, että jos ei mitään muuta jäänyt mieleen, niin olette inspiroituneita ainakin tutkimaan itseänne ja käymään sitä dialogia, mitä niin kuin tämä jatkuva muuttuva maailma myöskin vaatii, ja se uusi terminologia, mitä tulee jatkuvasti, niin sen määrä tulee vaan kasvaa, ja olkaa tietoisia itsestänne ja kehittäkää itseänne jatkuvasti. Kiitos lämpimästi kutsusta ja ohjaan viimeiselle puhujalle. Kiitos.
Kiitos paljon. On ollut ihan mahtavia puheenvuoroja kaikkia. Vielä meillä on yksi mahtava puheenvuoro tulossa, niin otetaan se tähän samaan syssyyn, vaikka pikkusen kello alkaa jo käydä, mutta että Eerikankin saa sitten oman aikansa, niin nyt pitemmittä puhetta heti. Eerika, ole hyvä. Kiitos paljon. Kokeilen sillä tavalla, että jaan tuosta screen kakkosen, jos onnistuisi niin, että laitettaisiin se tuolle diaesitykselle. Näkyykö nyt teille sillä tavalla, että on vain kuin slaidi, mutta ei muistiinpanoja? Kyllä. No niin. Eli mahtavia puheenvuoroja ollut tässä jo useampia. Toivottavasti pystyn itse lisäämään vielä jotakin tänne kuulijoille, mitä voi sitten itselleensä niin kuin soveltaa ja viedä kotiin. Tietämättä yhtään aiempien puhujien aiheita, niin hyvin paljon samanlaisia teemoja ja aiheita tuli itselle mieleen, että mitä haluaisi kertoa opiskelijoille ja pian valmistuville ihmisille. Eli mun nimeni on Silla Naukeen Eerika ja valmistuin TAMKista International Business-linjalta jouluna 2013. Ja tällä hetkellä työskentelen Luzernissa Sveitsissä alun perin ruotsalaisella yrityksellä semmoinen kuin EF, eli lyhennys Education First nimestä. Ja EF on tosiaan yksityinen koulutusalan yritys, maailman suurin sellainen. Monille meille Pohjoismaissa se voi olla kaikista parhaiten tunnettu nuorten kielimatkoista ja tämmöisistä vaihto-oppilaskokemuksista, mutta meillä tosiaan on 50 000 työntekijää yli 100 maassa ja sitten tosiaan näiden myöskin vaihto-oppilasohjelmien ja kielimatkojen lisäksi, jotka nuorille keskittyy, niin on 15 muutakin liiketoimintoa, joista yksi on sitten tämmöinen meidän yrityspuolen erilaiset koulutusratkaisut ja näiden parissa itse työskentelen. Ja tässä kuvassa, mikä meillä on, niin olen tähän ottanut entisen taitoluistelija Karoliina Kostnerin. Itsekin taitoluistelua nuorempana harrastin ja hänen esimerkkinsä on mun mielestä aika hyvä meille kaikille. Hän on siis yksiluistelupuolella kaikkien aikojen menestynein eniten arvokisamitalleja kerännyt taitoluistelija lajissa, jossa usein ollaan huipulla vain muutamia vuosia, mutta hän oli siinä poikkeuksellinen 15-vuotiaana, nousi huipulle ja pysyi siellä yli 30-vuotiaaksi. Ja siinä ehkä se salaisuus hänellä oli se, että hänellä oli tämä keino reinvent herself, niin kuin jokaiselle kaudelle tuoda uutta, hän kehitti omaa osaamistansa luistelussa myöskin sen mukaan, millaiset ne lajin säännöt ja tavallaan se konteksti oli. Eli se oli kovin erilainen se laji hänen ollessa teini-ikäinen versus sitten 30 kynnyksellä, mutta hänellä oli tämä tämmöinen kameleonttinen taito pysyä siinä kehityksessä mukana. Tosiaan, miten tämä liittyy sitten tulevaisuuden työelämään, niin itse työskentelen Suomen isoimpien yritysten kanssa, eli ihan mietitään Suomen isoimpia työnantajia raskaan teollisuuden puolelta, pankkeja, isoja vakuutusyhtiöitä, ohjelmistotaloja, teleoperaattoreita, päivittäistavarakaupan ketjut, niin teen heidän kanssaan työtä ja nimenomaan oppimisen kehittämisessä. Eli EFL me tehdään kielikoulutusratkaisuja näiden isojen yritysten henkilöstölle, useimmiten nimenomaan englannin kielitaidon kehittämiseen. On erilaisia online-koulutuksia, verkkokoulua, virtuaalisia koulutuksia sekä sitten myöskin aiemmin, varsinkin ennen koronaa, vahvemmin ollut myöskin näitä perinteisiä koulutuksia. Ja näissä keskusteluissa, mitä itse käyn henkilöstöjohtajien kanssa ja Head of L&Ds, niin kuin oppimisen kehittämisjohtajien kanssa, Suomen ja maailmankin globaaleissa yrityksissä, niin mitä he sanoo, niin on myöskin tämä sama, mikä on tullut tänään jo monelta muultakin panelistilta, eli tämmöinen niin kuin jatkuva oppiminen ja itsensä kehittäminen on erittäin tärkeää, ja se kyky myöskin uudistua.
kerta kerralta. Mitä he sanoo yrityksissä myös on se, että me tiedetään, on näitä isoja megatrendejä, mitä tänäänkin on käsitelty, ja ne tietenkin ohjaa sitä, miltä tulevaisuus meille näyttää. Mutta todellisuudessa muutosta on niin paljon, ja se esimerkiksi korona, yksi esimerkki, joka on vaan vauhdittanut niitä muutoksia, niin se tekee meille semmoisen tilanteen, että oikeasti kukaan ei tiedä, mitkä on niitä relevantteja työelämätaitoja tulevaisuudessa. Ja näin ollen monet henkilöstöjohtajat, oppimisen kehittämisen ammattilaiset, jotka yli 10 000 henkilöstön oppimisesta vastaavat, sanovat, että he ei halua antaa semmoisia tiettyjä linjoja ja tiettyjä suosituksia, mitä meidän pitäisi työssä oppia, vaan sen sijaan halutaan koko ajan enempi ja enempi tukea henkilöstötyöntekijöitä, henkilöitä itsensä ottaen ohjat siitä omasta osaamisestaan ja toisaalta sitten antaa siihen työkaluja, että miten sitten sitä omaa oppimisen kehittämistään voi siinä työn ohessa tehdä. Eli sieltä myöskin tämä niin kuin preventing yourself -teemana hyvin, hyvin vahvasti esillä. Ja tosiaan tuossa kulmassa, tässä on tullut jo hyvää dataa paljon muutenkin tänään, mutta tosiaan Boston Consulting Groupin 2019 ennen korona-aikaa jo teettämässä tutkimuksessa, niin sanotaan, että yli 50% eli 61% vastaajista on sitä mieltä, että heidän työtehtävänsä tulee jollakin tavalla muuttumaan teknologia- ja globalisaation vaikutuksesta. No, siitä, että onko itse onnistunut tai miten itse toteutan tätä reinventing myself, niin to stay relevant, niin siitä voidaan olla montaa mieltä eikä keskitytä siihen niin paljon liikaa, mutta tässä myöskin mun urapolku on lyhyesti listattuna. Eli tosiaan 2010 aloitin TAMKissa International Business-opintojen parissa, markkinointiin suuntauduin siellä ja lähdin sitten koulun edelleen ollessa kesken niin tekeen opintoihin liittyvän harjoittelun Floridaan Yhdysvaltoihin, työskentelin suomalais-amerikkalaisella kauppakamarilla siellä ja se oli jo ihan hyvä mahtava mahdollisuus päästä tekeen ulkomailla myöskin sitten töitä, vaikka olikin edelleen tämmöistä myöskin puolittain suomalaista ympäristöä, jossa työskentelin. Mun mielestä TAMKki on tarjonnut niin kuin hyvän pohjan ja erilaisia mahdollisuuksia. Myöskin niin kuin tämä kansainvälisen tradenomin tai BBA-tutkinto, niin se ei ole myöskään niin kuin mun mielestä lukinnut mitään tiettyjä urapolkuja, vaan se on ollut semmoinen hyvä tarpeeksi niin kuin versatile pohja, johon on voinut sitten itse lähteä etsiin sitä omaa kiinnostuksen kohdetta ja erityisosaamista kehittämään. No pian valmistumisen jälkeen löysin sitten itse niin kuin tavallaan tämmöisen koulutusalan tai education, niin kuin sanotaan englanniksi, ja ei ollut missään nimessä, niin kuin missään vaiheessa itsellä ollut ajatuksia, että mä haluaisin olla opettaja ja tämmöinen niin kuin rooli, mitä me usein mielletään Suomessa varsinkin, niin kuin, että mitä niin kuin tämmöinen osaamisen ja oppimisen kehittäminen käytännössä voi olla. Mutta 2014 aloitin töissä itse asiassa tamperelaisessa perheyrityksessä Universal Players, ja siellä ensin tämmöisenä ohjelmakoordinaattorina koordinoimassa nuorten vaihto-oppilasvuosia Pohjois-Amerikkaan. Monet näistä suuntautu nimenomaan tämmöisiin yksityiskouluihin, sisäoppilaitoksiin, ja monet suomalaiset opiskelijat, jotka näihin suuntautu, niin oli jotakin tiettyä lajia harrastavia, muun muassa jääkiekkoa, jenkkifutista, tennistä, golfia, ja halusi yhdistää sitä omaa urheiluuraa sekä sitten opintoja ulkomailla high school-tasolla, eli niin kuin lukioikäisiä. No sielläkin sitten vuosien mittaan työroolit vaihtui ja enempi niin kuin kehitys ja erilaisten niin kuin yhteistyöiden kehittämisen piiriin. Et educational consultant oli ehkä sitten siellä 3-4 vuoden kohdalla se titteli, eli niin kuin matkustin jonkun verran Pohjois-Amerikkaan löytää näitä hyviä yhteistyö
partnereita ja sitten myöskin erilaisia niin kuin näitä tietysti nuorten opastamista niistä, että mikä polku olisi heille paras mahdollinen. No, tätä mun mielestä se oli erittäin hyvä vaihtoehto mulle ammattikorkean jälkeen tehdä töitä muutama vuosi, koska siinä myöskin se antaa semmoista aikaa ehkä kypsytellä mukavasti sitä ideaa, että mitä sitten omaa osaamisen kehittämistä haluaa jatkaa ja mitkä aiheet on sellaisia, jotka on itselle merkityksellisiä. Ja mä koen tämän education-alan sellaiseksi. Katselin myöskin vähän vaihtoehtoja, mitä Tradenomelle oli. Tutkin Jyväskylän yliopistossa muun muassa oli tämmöinen englanninkielinen ohjelma kauppakorkean puolella, joka keskittyi yrittäjyyteen ja sitten Vaasan yliopistossa kansainvälisen kaupan ohjelma. Ja niihin molempiin olisi ollut mahdollisuus lähteä, mutta sitten valitsin lopulta kuitenkin lähteä tekemään maisterin tutkintoni Quebecin provinssiin Kanadaan, sen nimisen yliopistoon kuin Bishop's University, ja sieltä valmistuin nyt sitten 2019 Master of Education in Leadership, Societies and Language. Tämmöinen alan vaihto niin kuin koulutuksessa onnistui työkokemuksen perusteella, että vaikka oli business-tausta, niin sitten tavallaan se käytännön työ, mitä oli tehnyt, niin oli sellainen, että he kokivat minun soveltuvan siihen ohjelmaan hyvin. Ja no, opinnot oli vahvistunut sinne, niin hyvin lähellä tätä yliopistoa sitten sattui olemaan myöskin tämmöinen jo entuudestaan tuttu partnerikoulu, jonka kanssa olin tehnyt sieltä henkilökunnan kanssa yhteistyötä useamman vuoden ajan, eli tähän kyseiseen high schooliin lähettänyt lukiolaisia nuoria Suomesta opiskelee ja pelaa jääkiekkoa nimenomaan. Ja opinnot oli mahdollista suorittaa ilta-aikaan, joten päädyin sitten itse asiassa siellä Kanadassa, niin päädyin töihin tänne Bishop's College School -nimiseen lukioon, high schoolin töihin, ja siellä hakijapalveluihin, eli tämmöisissä yksityiskouluissa hyvin pitkälti vastaan niin kuin Suomessa yliopistojen sitä hakuprosessia, käsitellään hakemuksia, etsitään niitä sopivia opiskelijoita juuri tähän kouluun. Ja se käsitti paljon tämmöistä niin kuin nuorten rekrytointia. Koulu oli hyvin tämmöinen perinteinen, 1836 perustettu ja tunnettu nimenomaan erittäin kovasta urheiluohjelmastaan. Jääkiekko-ohjelma tuottanut useita NHL-pelaajia sitten myöhemmin näistä sen hetkisistä lukiolaisista, niin työ sisälti paljon sitten semmoista matkustamista Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa rekrytoiden justiinsa opiskelijoita sinne kouluun, tietynlaista niin kuin tämmöistä konsultointia perheille opiskelusuunnitteluun samaan tapaan kuin aiempikin työ Suomesta, mutta nyt tavallaan yhden tietyn koulun edustajana. Tämä oli tosi antoisaa aikaa. Asuin myöskin täällä sisäoppilaitoksen kampuksella. Asuntoni oli samassa yhteydessä kuin 16-17-vuotiaiden tyttöjen dormi. Ja sitten myöskin siellä jonkun verran myöskin koirani kanssa vietimme iltoja, movie nights ja kaikenlaista. Se niin kuin korostaa ehkä siinä sitten sitä niin kuin kasvatus- ja education-alan niin kuin merkityksellisyyttä, mistä itsessä on semmoista mahtavaa energiaa aina kaikkiin töihin, vaikka olikin samaan aikaan täysi aikainen päivätyö, joka sisälsi matkustamista ja sitten näitä maisteriopintoja iltaisin. No, täältä valmistuin ja tuli sitten mahdollisuus 2019 siirtyä takaisin Euroopan puolelle vähän lähemmäksi kotimaata, aikavyöhykkeitä myöskin kanadalaisittain, hyvin pitkälti on tämmöiset pohjoisamerikkalaiset muutama viikko lomaa vuodessa, niin se koin, että siihen olisi niin kuin hyvä hetki hiukan niin sanotusti hengähtää ja tulla tämmöiseen taas eurooppalaisen vaikutuksen alle enempi. Ja aloitin tosiaan täällä EFL sitten reilut, no kohta melkein puolitoista vuotta sitten, ja toimin sitten tosiaan tässä roolissani niin, että pääsen, koin, että entistä enempi niin kuin edelleen niin kuin koulutusasioiden parissa. Asiakkaat on vaihtunut suuryrityksiin nuorista
opiskelijoista, urheilijoista, mutta sitten kuitenkin semmoinen samanlainen niin kuin tärkeä tehdä niin kuin eroa ihmisten elämässä on pysynyt siinä. Ja sitten myöskin opiskelin maisteriopintoja, niin keskittyi hyvin paljon tämmöisiin niin kuin English as a second language, että mitä ne on nämä tämmöiset niin kuin sekä yritysten että mahdollisesti niin kuin valtioissa tämmöiset language policies ja kaikki, niin näiden parissa hyvin paljon nyt sitten päivittäin myöskin työskentelen, kun isot yritykset miettii niitä, että mikä on heidän esimerkiksi language policy, miten he tukee sitä, miten se parantaa heidän globaalia kompetenssia ja sitten ihan tämmöisiä hands-on, että minkälaisia ne englannin koulutukset esimerkiksi tietyssä yrityksessä tulisi olla. Viimeisenä tiivistäen tähän loppuun, mitä tästä, jos jotakin mun esityksestä tai sanoista kaikkien näiden mahtavien esitysten perään voisi sanoa, niin olen samaa mieltä, että työelämä on jatkuvaa oppimista ja itsensä kehittämistä. Se ei siis lopu sinne ammattikorkeeseen missään nimessä, eli siitä ei kannata ottaa liikaa painetta, että nyt justiinsa mun pitäisi kahmia itselleni kaikki tietyt opinnot, koska muuten mä missään juttuja tulevaisuudessa, ei suinkaan. Ja tosiaan erilaisia urapolkuja voi olla myöskin ammattikorkeakoulusta tosi paljon. Koen, että omani on sellainen ehkä enempi niin kuin erikoisempi. Ja sitten ehkä se yksi asia, mitä tuli, oliko se Henrin esityksessä juuri tosi hyvin se teemalli, niin kuin että mikä auttaa menestyä tulevaisuudessa, niin teillä on koulutuksesta semmoinen hyvä perusta, mutta sitten sen jälkeen kyky lähteä kehittämään sitä omaa uniikkia osaamista on mun mielestä semmoinen, mikä takaa menestymisen ja sitten näitä aina hyviä mahdollisuuksia enempi ja enempi. Ja sinne loppuun laitoin vielä myöskin sitten EF:ltä voi käydä katsomassa, mitä kansainvälisiä työtehtäviä meillä on oikeastaan kaikilla A-continents ja myöskin paljon meillä on suomalaisia töissä, paljon pohjoismaalaisia ihmisiä ja on tämmöisiä erilaisia trainee-ohjelmia myös. Kiitos.